Jos sua kiinnostaa saada itsellesi unelmien sixpackin, ne hienot vatsalihakset, joita me kaikki miehet varmasti halutaan, tsekkaa mun uusi Sigma Abs Sixpack treeniohjelma. Tää on treeniohjelma, jonka mä itse loin tämän vuoden alkupuolella ja mä lähdin toteuttamaan sitä joka ikinen aamu. Tää ei ole helppo ohjelma. Sä joudut sitoutua joka aamuiseen vatsalihasharjoitteeseen, jonka sä suoritat heti aamulla ennen aamupalaa. Tää vaatii sulta 5-30 minuuttia harjoittelua aamusta ja se suoritetaan mieluusti joka päivä. Voi kuulostaa hurjalle, mutta jos sä oikeasti haluat ne vatsalihakset, niin ne täytyy ensiksi rakentaa. Koska esimerkiksi mulla ei ollut kauhean syviä vatsalihasuria ja vaikka mä olin todella alhaisessa rasvaprosentissa, ne vatsalihakset ei vaan popannut esille. Se oli semmonen mitättömän näköinen lauta, se mun keskivartalo. Mut kun mä lähdin toteuttaa tätä Sigma Abs -treeniohjelmaa, mun vatsalihasurat vaan syveni, diitelit kasvoi ja mä jaksoin jopa jännittää mun keskivartaloa paljon paremmin. Ja kaikki ihmiset sosiaalisessa mediassa alkoi laittaa mulle viestiä, että Timo, mitä ihmettä sä oot tehnyt sun keskivartalolle, kun sun vatsalihakset erottuu noin hyvin, vaikka et sä ole vielä kauhean tiukassa kunnossa. Tää Sigma Abs on se ohjelma, jolla mä toteutin tän ja loin itselleni vihdoin ja viimein nää unelmien vatsalihakset. Joten jos sä oot tekijä, etkä puhuja, tsekkaa tää Sigma Abs -treeniohjelma ja hanki itsellesi myös nää vatsalihakset. Tietysti rasvaprosentti vaikuttaa todella vahvasti siihen, miten ne sun vatsalihakset erottuvat, koska jos sulla on iso kasa rasvaa siinä vatsalihasten päällä, niin ihan sama kuinka iso vatsalihakset sulla on, niin ne ei sieltä pysty erottumaan. Joten me ollaan luotu reseptikirja, jossa on erilaisia reseptejä niin rakennuskaudelle kuin myös rasvanpolttokaudelle. Löytyy makeita reseptejä, löytyy suolaisia reseptejä, löytyy korkea hiilihydraattipitoisia reseptejä ja sekä löytyy matala hiilihydraattipitoisia reseptejä. Löytyy pullia, kakkuja, hamppareita, pizzoja, kaikkia niitä herkkuja, joita me haluttaisiin oikeasti joka päivä syödä, mutta niiden epäterveellisten ja huonojen ravintoarvojen takia me ei niitä voida syödä. Mutta tässä reseptikirjassa me ollaan luotu proteiinipitoiseksi resepteiksi näitä jokapäiväisiä unelmaherkkuja niin sanotusti, joten tämä reseptikirja voi auttaa sinua muun muassa siinä, että sä jaksat noudattaa sitä sun ruokavaliota, koska sä tiedät, että hei, illalla mulla odottaakin kotona proteiinipizza ja Pepsi Max jäillä. Elikkä mun ei tarvitse käydä pizzalla, koska mä saan syödä pizzaa, enkä mä tule poistumaan mun omasta ruokavaliosta, vaikka mä syön pizzaa. Eli tää reseptikirja voi auttaa sua just siihen, että sä löydät semmosia kivoja asioita, joilla sä voit pitää sun arkista ruokavalioa paljon miellyttävänä. Vaikka me ollaan dietillä ja harrastetaan ehkä kehorakennusta, niin sen ruokailun ei tarvitse olla koiran tapaista samaa mössöä laatikosta, vaan lusikalla laitetaan suuhun. Se voi olla aika puuduttavaa, eikä sitä välttämättä jaksa lopun ikää tehdä. Elikkä jos sä haluat tehdä sun omasta ruokailusta huomattavasti mieluisampaa, maistuvampaa, herkullisempaa, niin tsekkaa tää reseptikirja. Nämä kaksi kyseistä tuotetta, elikkä Sigma Abs -treeniohjelma sekä reseptikirja, ovat yhteistarjouksessa hintaan 59,90. Infoboxista löytyy linkki näihin tuotteisiin, joten jos sä haluat itsellesi hyvän treeniohjelman vatsalihaksille sekä löytää herkullisia proteiinipitoisia reseptejä, tsekkaa tää linkki. Mä olin just kysymässä, että mitä sulla on siinä lasissa? Näyttää kaljalle. Ei, tää on kahvi. Kahvi? Kahvi. Onko se kylmää kahvia? Ei, se on ihan valmista, mutta mulla oli liian vähän vettä vahingossa ja keittimessä. Hassun. Niin, se jäi puolelle. En mä huomannut laittaa lisää vettä. Mikä oli mun ensimmäinen Original Castin vieras, ja mä voin sanoa, että mä vahingossa on poistanut sen jakson. Tiedätkö, miten se tapahtui? No, me kuvattiin se meidän eka jakso, me tehtiin se livessä, muistatko? Se oli live-lähetys, kun me tehtiin se. Ja sitten on poistanut live-lähetyksiä. Joo, mä poistin kaikki mun vanhat live-lähetykset, eikä mä tajunnut vittu, että se Original Castikin oli livessä, niin se meni vähän niin kuin siinä sitten, että se on harvinainen jakso, mitä ei enää kukaan pääse näkemään, mutta ihmiset ovat rukoilleet, Testo Timo, että Testo, saisitko sä mitenkään mahdollisesti järkistettyä, mikä sireeniä sinulla vieraksi? Ja minähän sitten heti
ruina siinä lähetin kirjekyyhkylä Mikälle kutsulle. Valtavaa ruinausta. Mutta tässä me taas ollaan. Siitä on tovi, kun me ollaan viimeksi puhuttu. Varmaan silleen puolen vuoden välein me aina istutaan ja höpötellään. Ja tämän... Joo, se on Sihvosen tahti, mitä mä Sihvosen kanssa teen. Joo. Puoli vuotta per keissi. Nyt me ollaan täällä taas palattu. Paljon on tapahtunut, mutta vähän... Onko siellä kello? 2. Me ollaan 6 tuntia jäljessä. Eli nämä on tällaisia iltapäivän lähetyksiä mulle. Vierat aina kaikki ihan väsyneet, kun ne joutuu tulla illasta ja mä oon aina piirtänyt. Vittu, tuon mikki näkyy koko ajan. Ei se haittaa. Mike, mitäs sulla meni Japanin reissu? Sä oot siellä käynyt useampaan otteeseen. Mä vähän koitin sua seurata siellä Snapissa, kun sä laittelit kuvia, mutta mitä sä tällä kertaa Japanissa toulut? Se oli ihan niin kuin sama... kohde, vaihdettu kaupunki ja haluatko kertoa vähän Japanin reissusta? Mähän olen nähnyt se 8 kertaa, olen nähnyt Osakan, Nagoyan, Hiroshiman, Naran, Kioton, mitäs muuta, Tokio totta kai, Kawakuchiko. Nyt nähtiin, käytiin Hakonessa ja eli mä olen nähnyt sitä eteläpuolen Japania aika paljon. Pohjana on näkemättä vielä, okay. Mutta nyt mentiin ihan Tokioon, mentiin suoraan, ettei menty nyt minkään. Viimeksi mentiin Nagoyaan ja sieltä sitten Kiotoon ja Naran kautta mentiin. Käytiin katsomaan Narassa niitä peuroja, mitä on siellä vapaana ja sitten iso temppeli. Ja sitten käytiin Kiotossa. Kioto on hieno paikka, pitää mennä joskus sinne pariksi päivää. Ja siellä käytiin katsomaan Pampumetsä viime kerralla siis. Niin nyt mentiin suoraan Tokioon, 13 tuntia lennot, because venäläiset. Niin sai muuten sertifikaatin tuommoisen, että olet lentänyt yli Pohjois-Navan. North Pole-sertifikaat tuli koneessa antoivat käteen, että olet lentänyt meidän kanssa yli Pohjois-Navan. En ole ennen lentänyt, koska ei ole mitään tarvetta Finnairin lentää sieltä Alaska, sieltä perseestä. Niin mentiin siis Tokioon ja nyt käytiin katsomassa Hakone, mistä näkee Fujin, jos näkee. Kawakuchikosta on sama, se on toisella lopulla järveä. Niin meillä on siis se, että jos näkee meiltä sille, että siellä on pilviä tiellä. Joo, ja se on usein piilossa. Ja viimeksi, kun mä Fujin näin oikeasti, niin men lähtömatkalla junassa. Okei. Okay. Näin Fujin ensimmäistä kertaa omin silmin viime kerralla. Mä oon käynyt 8 kertaa meille Fujin. Mä oon seissut yhdellä reissulla Fujin niin, että me oltiin jossakin, mä en muista missä päin, me oltiin kaavaa Kutsikossa päin. Ari ja Jutan kanssa silloin oltiin siellä porukalla ja... Mä kysyin, että where's the Mount Fuji, Sumi vasenkaan, niin se osoitti ylöspäin. Ei, oltiin se juurella, eli Aokigaharan metsä, se 34 kilometriä sinne ympäristö, se itsemurha metsä, niin se on siinä se Fuji möllötti, mutta eihän sitä näkynyt. Ja viime reissulla Kawakuchikosta mentiin, katsoin etukäteen sen temppelikuvan, minkä saa Kawakuchikosta, missä on Fuji ja temppeli. No otin temppelistä kuvan, mutta Fuji ei ollut, niin piirsin Fujiin siihen sitten. Oli harmitti vähän, kun hirveä matka, mutta nyt Hakoneesta on mahdollisuus nähdä se Fuji, mutta jälleen kerran keli huono eikä nähty. Et vähän harmittaa, kun se on kuitenkin oikeasti hieno vuori sillä lailla, niin tuommassa paikassa. Niin joskus mä vielä sen näen, jos Japaniin vielä menen, mutta en tiedä, mennäänkö vielä. Niin sulla on monta Japanin reissua tässä just takana, että myös sitä, niin kuin, että jokainen kerta on ollut omalla tavallaan ainutlaatuna, aina käynyt katselemaan vähän eri paikkoja siellä ja... Sä oot siihen niin kuin oikeasti selvästikin ihastunut. Se on varmaan, niin kuin jos vertaa vaikka Suomeen, niin se tuntuu ihan eri planeetalta, tiedätkö? Tai näin voisi käsittää. Joo, tai siis hyvin suomalaisia ihmisiä. Mitä sä tarkoitat tällä? Siis japanilaiset mind their own business, sanotaan näin. Ei ne tunge sun nokalle. Ne kattelee puhelinta, hissistoitellaan lattiaa ja ne on hyvin semmosia... Niinkin hullua, kun siellä on siellä oma safe space kuitenkin, vaikka niitä on niin pirusti, eihän siellä mitään safe spacea ole sillä lailla, kun ollaan kaikki tällä junassa ja muuta, mutta he niin kuin ei tunge naamalle, he on niin kuin suomalaiset turpa kiinni, ja jos ei asiaa, niin ei mitään syytä puhua tuntemattomille. He on äärettömän kohteliaita ihmisiä, siis hämmästyttävän kohteliaita avuliaita.
Ja sinällään se on vähän niin kuin Suomi, että siihen ei tarvitse niin kuin välittää, että joku tulee tunkeen naamalle sanomaan sulle yhtään mitään, jolla ei ole mitään tekemistä sun kanssa, vaan ne tulee asiasta sanomaan, jos tulee sanomaan. Sitten jos sanotaan, että se on Suomesta, niin ne on ihan innoissaan, kun te tykkää Suomesta hirveästi. Varmaan vice versa, että jollakin tavalla ollaan kulttuurillisesti pikkuosasta samanlaisia ihmisiä japanilaisten kanssa, mutta sitten taas muuten kulttuuri on varsin erilainen. Hyvin työperäinen kulttuuri Japanissa on kovin tekee töitä ja perhekeskeisyys on vähän erilaista kuin Suomessa. Entäs turvallisuus? Kun sä sanot, että sä et ole kukaan häiritsee välttämättä näin, mutta onko siellä niin kuin, ei välttämättä, että kukaan tulisi sinua ehkä ryöstämään, mutta Japanissa, niin mä en anna sanota esimerkiksi täällä, että jos meille annetaan niin kuin gringo-hinta, ahdan gringo, nostaa hintaa nelinkertaiseksi, mä en anna sanota, että meitä yritettiin gringottaa, koska me tiedetään, että tasatarkkaan hinnasto täällä, niin tapahtuuko tällaista Japanissa, että ne huomaa, tai no, tietysti ne huomaa, että sä on japanilainen, mutta tapahtuuko sellaista, että niin kuin yrittäisi ryöstää tai kusettaa? Ei. Sehän on yksi turvallisimpia maita varmaan niin kuin ylipäätänsä, että ja sitten kun on niin älyttömän rehellisiä, että jos sä jätät 5 senttiä tai mitä pennejä, ne on senttejä ja niitä pikku murto-osia, ne juoksuu sun perässä ja tuo sen sulle. Sen saatana kolikko, ne onkaan minkä arvoinen. Ja siellä niin kun voi unohtaa mitä tahansa ja se tuodaan sulle. Eli siellä ei niin kun pöllitä sillä lailla. Ja sitten turvallisuus muuten, niin mä en ole minkäännäköistä kahinaa nähnyt siellä ikinä. Mitään. Kerran näin, kun poliisi tai paikallinen, sellainen vartijapoliisi, en tiedä mikä niiden juttu siinä on, mutta pysäytti linja, fillaristi, joka meni väärässä paikassa, niin sekin oli semmoinen kohta, että se meni eteen seisomaan. Ja se yritti mennä, se siirsi vaan, siirtyi niin kuin eteen. Se ei koskenutkaan siihen pyörään eikä sen kaupan. Sitten mä menin sen eteen, että sä et mene mihinkään nyt, että sä maksat tästä sakon. Sitten se kirjoitti sen lapun ja antoi. Et ei semmoista niinku kahnausta mitään. Ne on kovin hiljaisia japanilaiset. Se on hämmästyttävää, että siellä on, ei kukaan puhu mitään. Se on hiljaista. Siis se on hirveä meteli, mutta ihmiset ei huuda niin kuin muissa kulttuureissa. Japanilaiset ei turisteissa, kun ne huutaa ja meuhkaa ja puhuu kovaa. Sä oot käynyt muualla Aasiassa. Mä en hirveästi Aasiassa, tai en ole yhtään käynyt Aasiassa, mutta voisi olla, että tämä hiljaisuus eroaa muualta Aasiassa, muuten Kiinassa ja Thaimaassa tai mitä? Kyllä, niin kyllä, se meenikö herras, ne, siellä on melua, siellä on happeningi, Japanissa on taas. Joo, mä oon käynyt Kiinassa, mä oon käynyt Vietnamissa, mä oon käynyt Balilla ja Singaporessa, Aasiassa, mitä on käynyt, niin kiinalaiset on sitten taas aivan röyhkeitä verrattuna japanilaisista, ne on aivan päinvastoin, ne on sitten, ja sitten ne on niin ylimielisiä, ne pitää meitä valkoisia sikoina, ne on kovin rasistisia meitä valkoisia kohtaan. Ne on huonot käytöksiä, ne sylkee ravintolassa lattialle ja röyhtäälle ja piereskelee ja sokkee. Ja ne on siis niin semmoisia juntteja. Ja mä en ikinä Kiinaan mennä. Vaikka mä olin vaan Hongkongissa, mikä kunnon Kiina on, kuitenkin olin Kiinan maaperällä. Hongkongi on sentään vähän länsimaalaistunut versio Kiinasta. Meet Kiinassa johonkin syrjemmälle varmaan Shanghaikin, niin voi olla varmaan aivan se, että ei sovi mulle. Joku tykkää, mutta mä en kiinalaista ihmistä, tai se reissu oikein mä oon kiinalaisista kyllä katsonut tosi hieron, niin sanotusti, että mä tuomitsen suoraan kaikki melkein, koska ne on kasvatettu kaikki niin, ja ne on kaikki niin, niitä on niin pirusti miljardin, ne on niin jotenkin outoja. Sitten taas Vietnami, kans sitä semmoista vokaalipainotteista määkimistä se kieli, en halua nyt pahalla sanoa, mutta japani on semmoista töks, hattori, sumimasenkaan, oogan zone kaissimassa, se on semmoista terävää. Joo. Suomessa on paljon konsonantteja. Suomen kaltainen tavalla, joo, kyllä. Joo, on se helppo oppeus ja kaikki melkein pitkälti, niin kuin Suomikin, niin luetaan ja kirjoitetaan samalla tapaa. Japanikin on, jos sulla on hattori, niin se on hattori. Joo, just näin. Jos on lukee sumimasen, niin se on sumimasen. Pieniä painotuksia erot, vaikka ne onkin niiden omat ne käppyrät siellä, mutta sitten kun ne käytetään englanniksi, niin ne ei ole sillä lailla, kun jenkit on ihan ihmeessä suomikin, niin ne rupeaa lausumaan Timo Naapio, Timo Naapio, ei ole mitään, mutta japanilainen osaisi katsoa heti sen, jos se ymmärtäisi suomen kielisuudessa. Sano se oikein, vaikka se ymmärtäisi sitä periaatteessa. Kyllä, kyllä. Vietnamia nämä on sitten semmoista, niin. Ja ne pitää sitä ääntä. Joo. Sulla nyt on useampia reissuja takana, jos joku kuunteli, jossa nyt on vaikka niin kuin haaveessa lähtee Japaniin, niin osaisi sitä yhtään neuvoa, että
millainen budjetti kannattaa olla, kun lähtee vaikka eka kertaa Japania ja jotain pari pääpointtia, missä kannattaa käydä, kuinka pitkä reissu kannattaa olla, mitä kannattaa varoa? No mä sanoisin ihan ensimmäisenä, että semmoinen tosi tärkeä pointti, jos et ole koskaan Japanissa käynyt, mä mielellään antaisin pääpiirteittäin tietyt hyödylliset asiat ja sen jälkeen se, mene sinne sillä lailla, että sä et tiedä mistään mitään. Mene kokemaan se maa semmoinen, että sulla ei mitään käydä, miten tämä saatana juomautomatti toimii. Tai miten, miten tässä mennään tuonne metroon? Kuka, mennään, okei, noin menee tuolla, mä menen koittaa, kun se toimii. Seikkailemaan. Japanissa toimii kaikki, joo. Eli menee semmoisen, että se on kaikista parasta ekalakirjallisuus ja aivan kujalla kaikista. Se on kaikista, sitten tulee semmoinen, siihen nuortuu 20 vuotta, kun sä oot ihan lapsi siellä. Sä oot, että miten tämä on juomautomatti, miten vaaleanpunaisia juomia, miten nämä toimii, miten, oi, kato, mä sain juomaan, että tulee tämä maksu 20 senttiä tai muuta euro, mitä ikinä onkaan. Niin. Budjetti Japaniin. Nyt tällä hetkellä euro on tosi vahva, eli nyt on halpaa siellä, mutta lennot maksaa taas ihan tolkuttomasti, koska lennetään pidempään ja niin ottaa ne asiakkailta. Hotellit on kalliita, niin jos nyt tommoinen keskiverto, nyt puhutaan lennoista, oli tonnin nyt, ja mä olen eka kerran lensin 495, eli 100% nousuun mun ekasta ja nyt viimeisimmästä, että siinä on hirveä käppi. Keskimääräisesti noin 750 lento per lärvi. Kaksi ihmistä selviää Japanissa, jos ne ei osta mitään isompaa, kenkiä, vaatteita ja muuta, tonnilla per viikko. Matkustaminen, syöminen ulkona koko aika ja tämmöinen, niin tonni per viikko. Hotelli saa tonnilla 10 päivää aika helpolla. Mutta Japanissa ei missään nimessä kannata katsoa sitä hotellin kokoa, eikä liikaa sitäkään, minkälainen se on, vaan sijoitusta. Eli siellä kun menet perseessä, niin se on vähän ikävää. Okay. Et, joo, se kannattaisi olla siellä Shinjuku, Shibuya, joku alueella. Et jos menee Asakusaan, niin sulla on 45 minuuttia aina matkaa sieltä sinne Shibuyaan, missä on kaikki meiningit. Niin kyllä kannattaisi sitä alueelta ottaa. Ja jos ne kammuttaa, niin 17-4, 15-4, 24. Mä oon totuttu Suomessa, että on tilaa helvetisti. Niin mietitte sitä, että kuinka paljon te olette siellä hotellissa. Nimenomaan. Kun sä ne nukutte siellä, niin kannattaa oikeasti siinä, että mä oon ollut 35-4 Hyatt Regencyssä kerran Tokiossa, ja mä sanoisin, että ei se nyt sen kummoisempi ollut. Kun ei sieltä ollut kuin nukuttuu. Jep. Ja jäätyy suihkus, niin. Niin nyt oltiin, kun ei saanut hotelleja, saatiin kuitenkin Shinjukusta, niin saatiin, oliko se 18-4. Joo. Hyvin siellä mahtuu olemaan, eikä sieltä ole tosiaankaan hillottu paljon. Nimenomaan. Niin ottaa sen sijoituksen mukaan se hotellin. Ja välttelee niitä apahotelleja, mitkä on semmoisia pariutumishotelleja enemmän. Niin pariutumishotelleja? Kuulostaa hyvältä, näyttää hienolta, mutta ne on enemmän semmoisia, että siellä käy niinku yhden yön vieraita ja ne on sit, voi olla rauhattomia. Et sen takia mä en ikinä ole itse mennyt, mutta siis muuten niin hotelleja on, jos nyt joku on menossa, niin pistää mulle viestiä, niin mä neuvon. Kokemukset, mä oon ollut aika monissa hotellissa siellä, niin itse asiassa 8 hotellissa melkein, joo, tai ne ollaan ollut joka kerta eri hotellissa, niin tien sanoo, että ei ole väliä, mihin sä tonnilla menet, 100 syö. Se on pitkälti samanlaista. No pitkälti yhtä hyvä. Joitakin siivouksissa voi olla erilaisia juttuja ja muuta, mutta lokaatio voi olla semmoinen, jos se on juna-aseman vieressä, niin kuuluu vähän Mekkalaa, kun menee tuota junaa koko ajan. Siellä sitä julkista meillä liikkuu aika paljon. Mites Japanissa, kun siellä on vähän semmoinen alamaailmakulttuuri, mä en nyt tarkoitan rikollisuutta, vaan mä tarkoitan, Japanissahan on tietynlainen semmoinen rokkikulttuuri, ja sitten niillä on myöskin aika villi tämä seksuaalisuus ja se kulttuuri sen suhteen, ja on sitten tietynlaisia paikkoja, klubeja, alueita, joissa näitä vissinkin sitten harjoitetaan. Sitä rokkimeininkiä sun muuta. Miten tällainen ilmenee? Huomaatko sä tähän normaalissa kadukuvassa, vai pitääkö sun tietää joku paikka, alue, että sä törmäät tämän kaltaiseen meininkiin? Japanihan on sillä lailla suljettu semmoinen niin kuin hyvin laatikon sisällä oleva yhteiskunta, että se työ on se, mikä siellä on määrää. Työ ja työ. Eli miehet on töissä ja naiset tekee sitten hoitaa lapsia perhe, tai äiti ja iske, mummot ja pappa hoitaa. Ja ei näe lapsia koskaan vanhemmat, koska ne on 16 tuntia töissä. Ja se salaryhmän kirjoitetaan
ilmiö siellä on aika brutaalia, aiheuttaa aika paljon semmoisia burnoutteja ja jopa itsemurhia. Eli pojat otetaan koulusta suoraan töihin johonkin yritykseen, Samsungi, Minolta, Fuji, mikä tahansa onkaan, Panasonicki. Ja ne työpäivät on sitten semmoista ihan sairasta. Katsokaa semmoinen Salaryhmän dokumentteja, että jostakin ne ymmärtää paremmin, mä sitä avaamaan sen enempää. Se on brutaalia se niiden työnteo, mutta se moraali ja se työn, miten työn kanssa mennään naimisiin, niin ne on siinä työlaatikossaan. Ja kun ne sieltä poistuu, ne on ihan ei mitään kontrollia. Siellä vedetään ihan niin kuin suomalainen viina, aivan tööt, ja siellä pervoillaan. Siellä on mitä ihmeellisimpiä siis niin kuin. Se on tosi semmoinen niin kuin perverssi yhteiskunta tällä tavalla, että ja alueet, mitkä nyt, missä nyt näitä on enemmän, on Kabukicho, mikä on Jakusan hallinnoima alue, niin siellä on kaikki yökerrot, missä on prostituutiota ja strippibaareja. Ja niin, sitten kannattaa vältellä, että jos nyt sinne olet menossa joku ihminen, niin kun tulee afrikkalainen sisäheittäjä, joka sanoo sinulle, että hey, you strong man, or you, my brother, come here, älä mene sinne. Oot kuusessa sitten, että se lasku voi olla aika iso, ja sä et sieltä lähde maksamatta sitten sieltä baarista. Että se voi olla 1000 euroa äkkiä, kun sä menet sisään, ja pari tyttöä tulee viereen, ja sä et ymmärrä, että maksaa ihan helvetisti, kun sä oot siellä. Joo, mä tiedän, että täällä on ollut kanssa satun tietää pari ihmistä, jotka Brasiliassa mennyt sitten naisiin Riossa sun muualla, ja sitten aamulla katsottu, kun 4000 euroa lähtenyt pankkitililtä. Että se on. Suomessa ei ole tämmöistä ollenkaan. Suomessa suomalainen ei ole ymmärrä tämmöistä välttämättä. Ei. Suomessa ei ole. Ei, ja se voi tulla shokkina, että sä ajattelee, ei tässä mitään, niin kuin, että mä nyt vaan tilaan yhden juoman tuosta. Tai... Joo, ja sit se on outoa se siinä se, että japanilaiset tytöt pukeutuu todella rajun seksikkäästi. Se on häiritsevä se pukeutuminen miehen näkökulmasta. Ei, siis siellä on tosi lyhyttä minihametta, siellä on polvi yliverttöä sukkia, joka meinaa Suomessa automaattisesti, että sä oot maksullinen nainen. Jos sä vedät sillä lailla Suomessa, sä oot huvara. Se on heti, se on prostituoitu, tulee mieleen siitä. Japanilaiset tytöt pukeutuu todella, niin kuin, se on hullun näköistä. Ja miten ne uskaltaa kävellä siellä sillä lailla? Koska se yhteiskunta on niin helvetin strikti. Onhan siellä niitä hulluja, jotka vainoo niitä ja muuta, mutta se on niin pieni osa, joka siellä joutuu, kun ei ne varo. Ei ne väistä kadun toiselle puolelle, jos tilalla vastaan semmoista. Se kävelee sun ohitte mua. Joo. Kun nykyään Suomessakaan ei pois kävellä sillä enää illalla missään vapaasti, vaan pitäisi pelätä ja mennä kavereiden kanssa. Jopa Suomi on jo turvattomampi maa mun mielestä. Tota oli muuten kysymys just, että sen, kun mä en ole Suomessa ollut 3 vuotta, niin ootko sä havainnut Suomessa nyt tätä, kun monet on sanonut, että Suomessa on vähän turvatonta, ihmiset kantaa puukkoja tuolla mukana. Mä muun muassa näin yhden jonkun videon, joka oli kyllä niin noloa katseltava, että ei jumalauta. Tässä videossa oli joku nuorisoporukka, joka apinoi, ja sitten siinä oli yksi tummaihoinen, alaikäinen, varmaan 16-17-vuotias, ilman paitaa. Ja siellä makasi yksi tyyppi maassa, ja se potki sitä maassa olevaa äijää päähän, ja sitten se otti kiviä, ja siihen oli tullut niin kuin aikuisia väliin. Semmoisia saatanan vitu höpönassuja, semmoisia toimistohiiriä, napanöyhiä, tiedätkö. Ja se 17-16-vuotias tummaihoinen, niin se heitteli kiviä, se käytännössä niin kuin biittasi ne aikuiset 40-vuotiaat ihmiset, jotka tuli sinne rauhoittamaan sitä tilannetta. No nyt on tuommoisia saatanan höpönassuja, mutta ootko havainnut tämän tyylistä niin kuin meininkiä, no, rauhoittomuutta tai... No en, mä asun kampissa, niin täällä ei hirveästi tuommoista, mutta ei tarvitse kumme tuonne asemalle tuosta 500 metriä, niin siellä alkaa olla jo. Mutta kyllä täällä on nyt valitettavasti, että se kun sä lähdit Suomesta, niin ei ollut tämmöistä. Eli poliisi ei varoittanut, että älkää menkö iltaisin juna-asemille ja muille, vältelkää, menkää kaverin kanssa. Eli natiiveja sanotaan pelottaa ja niin kuin varoitellaan siitä, että saattaa tulla epäilyttäviä tyyppejä perään. Ja taksikuskit on paljon kaiken näköistä aiheuttanut ongelmia. Ja taksikuskit? Joo, niitä on. Niin, en mä halua enempää mennä tikulasta rasistiselta touhulta, mutta se nyt on. En mä halua puhua sitä. Okei, okay, okei. Okay. Se on aika Suomessa. Tästä ei voisi puhua. Tietysti se, että leimataan välittömästi woke-iskeen ja cancel-kulttuuri, mutta
On noita siis, mitä tulee poliiseilta uutisia, niin se on aika rajusti lisääntynyt turvattomuus Suomessa. Että, ja mitä joku tyttö voisi kertoa, minkälaista huutelua tuolla on kaupungilla viikonloppuisin perään, niin ei täällä hyvin asiat ole kyllä enää. No. Ja Ruotsissa on tosi paha. No Ruotsista mä kuulin sen jo pari vuotta sitten, että se oli mennyt siellä aika pahaksi. Se on ihan helvettiä nyt. Göteborgissa justiin uutinen tänään, että on räjähdyksiä ammuskelua. Ei, räjähdyksiä. Mitä vittua? Toinen mitä ihmettä. Eikö se ole Suomessa edessä kyllä? Jos ei jotakin tehdä, niin se on edes. Et meilläkin voi olla, että joku auto ruvetaan polttamaan tai muuta. Ikävää, mutta kun ei toimi. Noin tuossa vieressä teen mitään tuo, noin 200 tyyppiä, niin kyllä tämä menee aika huonoksi. Voi. Ahdistava aihe sillä, että ei mä ole törmännyt itse. Joo. Sanoo maahanmuuttajista, että volttihan on, että jos näet valkoihoisen jangokuskin tai natiivi volttikuskin, niin on lottovoitto. Volttikuskin kaikki maahanmuuttajia, ne on kuin Hangon keksi, kun ne tuo sulle sen. Oli satot vettä, rakeita, perkele, paskaa taivaalta. Ne tulee ja hymyilee ja tuo sun ruoan. Ne on duunissa. Ne tekee se tosi hyvin. Ne on ystävällisiä. Ne juttelee, I wanna be like you. How can I get those muscles? Ja mä näytän sille, että syö salaattia, mitä tois mulle. Et ne on tosi, tosi iloisia ja ystävällisiä. Ettei kaikki maahanmuuttajat ole höröjä, mutta kyllä tuossa aika paljon on nyt maahanmuuttajan voittos toi rikollisuus täällä Suomessa. Ne on jengiytynyt nyt täällä. Ja kun ne on nuoria, niin ei oikein voi tehdä mitään. Eli ne on porukalla ryöstelee tuolla vaatteita päältä kenkiä jalasta. Ja vanhemmat on sitten aika ikävissään siitä, että kun ei kukaan uskalla tehdä mitään, kun ei voi tehdä mitään, kun sitten saat itse kutsua. Niin, aivan. Joku oli polttanut sytkärillä koiran kuonoa ja potkinut sitä, niin se oli joku tyyppi ottanut kiinni ja pesti maahan sen ja sen video levistuu netissä. Koira sytkärillä. Mitä vittua? Niin, mitä se pääsi, miksi se tekee sitä, niin en mä tiedä. Se oli sitten pistänyt sen maahan ja kysynyt, mikä tämä juttu oikein on. Ja sekin kaveri alaikäinen, niin sehän selviää tuosta vaan. Tai suuttuu ehkä enemmän, polttaa vielä enemmän koirin nokkia. Niitä niin kuin tehdään asialle mitään, niin se menee varmaan aika pahasti täällä. Kyllä mäkin ainakin joskus, kun oli Suomessa asuin ja oli tämä on aika paha sanoa ehkä tässä, mutta siis Suomessa asuin, siis mä muistan, me Porvoossa oli silloin joku vitu hörhö, just sillä samalla seudulla, missä mä asuin, lenkitin omaa koiraa, niin joku heitti niitä myrkytettyjä lihapullan palloja, missä oli jotain nuppineuloja sun muita, ja heitteli puiston puskiin. Ja mä aina mietin, että jos mä joskus näen sen ihmisen, joka niinku heittelee, että siis mä syötän ne sillä. Siis niinku, ei jumalauta, miten joku voi olla niin pimeä, että tekee jotain tollaista? Mä pistin kerran siitä pari vuotta Instagramiin pätkä, kun mä otin spaanalautin. Ja Hessu hyppäsi hienosti sinne siellä reunalle ja meni sen puskaan juoksemaan. Ja oli hieno näköisen, kun meni parkkoon ja koira. Mulle tuli heti viesti yhdeltä pakkotoiston käyttäjältä tytöltä, joka on töissä Staralla. Tämä oli silloin töissä Staralla ja ne siivoilee niitä se baana-aluetta. Sanoi, että täällä anna hyppiä, että narkit pistää neuloja pystyy sinne uskoon. Eli siinä saattaa koiran nokkaa tai tassu tai muu mennä siellä. Ne heittelee sen väärinpäin, ruisku tuota neuloja. Niin, en tiedä, mikä ihmisiä vaivaa. Että niin kuin, no, sairasta. Siellä on huonot asiat, niin miksi pitää myös muilla olla huonosti. Niin. Ja kun vaikka sä saisit kiinni semmoisen, niin mitä sä et voi tehdä, kun sä oot enemmän itse kuussa sen jälkeen. Niin, jos sä jäät ikävä kiinni. Et kyllä täällä silti mä oon tosi varovainen, koirat on nokkamaasti, ei ne syö mitään. Ihan vaan tullut vaan semmoinen. Enkä mä päästä puskiin, kun on punkkeja. Niin kyllä. Mites muuten Hessu voi? Hessulta lähti jalka pois, mutta Se voi, itse asiassa se oli onnellinen ja iloinen ollut sen jälkeen, ilmeisesti se sattui aika pitkään. Se paheni hiljalleen ja yhtäkkiä se meni tosi pahaksi, että se ei enää astunut siihen roikot. Ja silti meni kolmella vaikka yksi roikku. Ja se lähti siis sijoilta koko ajan, että sillä nivelsiteet petti sit jalasta. Ja se kuvattiin, niin kaikki muut tassut oli ok, mutta toisi oli täysin niin kuin mennyt ajan kanssa.
ilman mitään syytä niin tosi huonoksi. Ja se aina lähti sijoilta se olkapää, niin sitten se huusi ja hulluna ja oli kipeä monta päivää. Ja sitten se amputoitiin pois koko olkanivellä ja sillä ei mitään tossa. Se on... Siinä olisi reikää siis. Mietin, että se jää reikä, niin ei se mitään. Se on pois. Ja sen jälkeen se on ollut tosi iloinen, eikä se edes tiedä, että sillä on 4 jalkaa ollut. Ja koira ymmärrä, että voi vitsi, kun mulla on 4, 3 enää. Että... Tuolla on 4, mutta ei se ymmärrä. Se menee yhtä lujaa tuolla. Joo. Meillä oli aikoinaan se yksi chihuahua, ja sillä oli vähän sama juttu tavallaan, mutta sillä oli yksi jalka, jossa oli tosi löysä sen nivel, niin kuin, että se saattoi lähteä paikoiltaan pois tai tälleen. Niin aina kun se koira halusi juosta täysiin, niin se nosti sen 4. takajalan, tai 1. takajalan, nosti ilmaa ja meni 3 jalalla. Että silloin kun se halusi mennä kovaa, niin se meni 3, ja sitten kun se halusi olla kotona rauhakselta, niin se meni 4. Että se niin kuin, ei se tarvinnut sitä yhtä jalkaa. Ja kyllähän koirat ja kissoja, mä luin sitä, niin niitä amputoidaan tosi paljon. Syynä on joku traumaattinen loukkaantuminen tai kasvai tai sitten tämmöiset nivelvaivat, mitä on lonkkavaivat ja muut. Koirien rajoja amputoidaan todella ja kissoja todella isolla kädellä. Joo. Ja hyvin ne voi, ettei siitä ole mitään semmoista, et se nyt kärsi sen jälkeen. Ja mielenkiintoista on se, että... sama operaatio, mitä Hessulle tehtiin, se maksoi 2450. Jos mä vien sen kissan, sama tassu pois, se on joku kolmannes siitä hinnasta. Vaikka se on sama kirurgi, samat välineet, samat nukutusaineet, samat protokolla. Ja mä selvitin, että minkä helvetin takia se maksaa vähemmän. Et se sama homma. Niin kissat ei ole niin arvokkaita ihmisille. Ja niitä jotenkin niin kuin se oli kierrosti tehty, että ne niitä ei tuoda niin helposti. Mä en tiedä mikä siinä on, että se on halvempaa, että niitä tuota sinne amputoitavaksi. No. Kun taas koirat on ihmisen niin tärkeitä, että monia pienään hoitoon oli mikä tahansa syöpä tai kasvain tai muuta, niin koiria hoidetaan. Sen takia se on kalliimpaa. Kyllä. Ja luin myös sen, että paljonko tämmöinen kirurgi, niin se käy yli 10 vuotta, oliko se 10 vuotta koulua. Että siitä tulee eläinlääkäri, joka pystyy tekemään kirurgisia toimenpiteitä. Kyllä se hinnan voi sitten perustellakin sillä jo, että... Ja niitä valmistuu kuin 70 vuodessa. Eli tosi vähän eläinlääkäriä, jotka pystyy tekemään... 7 vuotta taisi olla peruseläinlääkäri ja sitten siihen vielä 4 vai 5 vuotta kirurgiset. Eli saat niin kuin leikellä. Niin on se pitkä opintotie, niin ehkä se hintakin perustuu sitten sillä. Joo, joo. Meille tuli itse asiassa justiinsa... 2 koiranpentua ja 3 kissanpentua. Et meillä on aikamoinen sirkus täällä menossa. Oi, siellä on pissaa joka paikassa. Joo, meillä on vähän kävi huonosti, vaikka se yksi kissa tuli meille sairaana. Se tuli meille, se oli sairas. Se on ripulia ja nyt se on tälläkin hetkellä yksi niistä kissosta on eläinlääkärissä. Kallis reissu tästäkin nyt sitä tuli, että... Että siellä on nyt joku virus siellä ja sitä yritetään pitää hengissä siellä nyt, että, mutta joo, toivotaan, että kaikki menee hyvin. 2 Rottweilerin pentua siis tuli ja sitten tommosia siamilaisia kissoja, 3 kappaletta. Onko se karvattomat? Ei oo. Melissa itse asiassa olisi halunnut sellaisen karvattoman, samanlainen kuin Vatasella on sellaisia sfinksi, vai mitä ne on. Joo. Ne oli aika kalliita. Nopeasti se oli kuin 1000 euroa kappale. Että sitten me vaan oltiin siellä, mä kysyin, no jos sä haluut sen karvattoman version, niin mä hankitan se karvaton versio, että onko se just pakollinen vai kelpaaks tuollainen toisenlainen versio, joka on käytännössä ilmanen, koska täytyy tarjotaan kisso ilmaiseksikin pois. Niin sitten se oli vaan silleen, että no ei sen tarvi olla karvaton ja sitten me otettiin 3 tuollaista. Kissanpentuun. Melissa halusi nimenomaan kissoja ja mä halusin koirat. Ja me ostettiin tuossa maatila, me muutetaan sinne tässä kuukauden sisällä, niin sinne vähän niin kuin ajateltiin, että otetaan ne koirat ja kissat samaan aikaan pentuina, niin ne ymmärtää, että aataan niin kuin samaa laumaa ja ne ei tapa toisiansa. Ja tavallaan pentuina on hyvä ottaa kaikki yhdessä. Mulla olisi ollut hyvä sanoa, että kaukaisen paimenkoirin, jos sä lähdet jokin maatilalle. Sinne ei tuossa kukaan. No se vähän niin kuin pointtina oli tuossa, että mä mietin, että otaks mä joku semmoisen kaukaiselaisen tai pitbullin tai mitä ikinä, että mä vähän tutkin noita rotuja näin, hintoja, saatavuuksia sun muita, ja sitten piti miettiä niitä kelejä, että kaukaiselaiset, ne on iso karva, siinä täällä on helvetin kuuma. Ja sitten tuossa on noita rotikoita, ja mä just luin, niin se rotikka on ilmeisesti vähän
helpommin koulutettavissa oleva kuin esimerkiksi pitbulli, se ymmärtää enemmän helpommin. Ja tota, rotikat on, ne on tosi kauniita mun mielestä, niin kuin, että se, joku sellainen iso monsteri pitbulli, ne on, no joo, ne on sellaisia kehonrakentajia, mörsereitä, mutta mä jotenkin tiedän, että se on vähän se geeninen mutaatio, tiedät, se koirasta tehty, tiedät, se mun silmää. Et mä tykkään, niin kuin, että se pitää koira, rotikka on kyllä tosi kaunis, hieno, ja tää on tosi, tosi hyvä se sukujuuri, että ihan saksalainen se niiden isä ja tota, pitkästä suvusta tulee ja tosi hyvä hinta, se oli 200 € kappale ja tota, kaikki dokumentit sun muut, niin mä päädyin rotikoihin sitten. Että mä tietysti pitää kouluttaa niitä tosi paljon ja käy sitten jossain kursseilla niiden kanssa ja opetan, niin sitten, että kun mä sanon puskiin, niin se sitten menee ihmiseen kiinni, tiedätkö, että niitä käydetään sitten aseena tarvittaessa täällä, kun ollaan maatilalla ja näin. Joo, niitä täällä suojeluvietti niillä. Että kyllä. Taas tämä laumanvartija, semmoinen, nehän on tehty aikanaan suojelee niitä paimentolaisia sudelta ja muilta. Kyllä. Laumanvartijan on hieno se, että ne nimenomaan omaan, niin kuin siellä omassa reviirissä suojelee, mutta kun ne poistuu sieltä pois, niin ne lopettaa sen suojelun tosi paljon. Että se on niin kuin tavallaan siellä omassa laumassa ja siellä, niin se pysyy se, niin kuin, että tänne ei tule kukaan ja mä suojelen. Mutta sitten yleensä, tai niin kuin tälleen mä oon käsittänyt sen tosi paljon, että siinä mielessä ne on hienoja. Että... Joo, no mä näin kaksi kerran, Pasilas oli pariskunta, kaksi kaukkaria. Olen hurjan näköisiä otuksia. Toinen on kangalin koira, mitä käytetään valtavassa, vaaditaan niin oikeasti pelotetta. Niin kangalin koira on toinen tämmöinen valtava koira. Hirvittävällä puruvoimalla oleva otus. Että noita harvoin täällä näkee, koska ei mitään järkeä ottaa kaukkariin tänne kaupunkeihin. Eikä myöskään piiklejä. Että jengi piiklejäkin, joka on tota, metsästyskoira, niin viettää. Olla muualla kuin rappuralleen haistelemassa. Jep. Mutta ne on villakoirat, ne on seurakoiria, ne on itse asiassa vesiliitmikoiria alun perin noutajia, mutta niin kaukana on varmaan jo siitä jalostettu, että, tai sukupuita jatkettu, että ei ole siinä hommissa ollut, mutta kyllä noin kovasti lentäviä asioiden perään kuitenkin vielä on noin kummatkin pojat. Joo, joo. Mikä sen toisen koirin nimi on? Hessu ja Hopo? Hessu ja Hopo. Niin. Mites Hopo sitten? Miten se voi? Hopo on itse asiassa, se on nyt 3-vuotias, sillä on nyt pieni uhmaike tuossa. Ja nyt tämä Hessu koko kalista ja paneskelee sitä. Itse asiassa se oli isot palvit koiralla siis. Menin sen lääkäriin, että mikä tämä vaivaa, kun tämä on, niin kuin, että onko se testot ihan taivaassa. Sitten se kopeloi sitä, että täällä on lahkaiset kivekset tällä koiralla. Että täällä on varmaan testosteronit aika korkealla. Ja sitten mä päätin, että... Että se kärsi, kun se niin kuin Hessun kimpus koko ajan, että kauhea tällainen niin kuin, kovin niin kuin semmoinen sekainen koira. Otettiin kemiallinen kastraatio sille, eli se on sama kuin ottaisi pallit pois, mutta annettiin kemiallinen, se kestää 1,5 vuotta, ja sitten näet siinä sen efektin, mitä se on. No se meni pahemmaksi. Ja nyt tässä ollaan onneksi 1,5 vuotta kärsitty, ja se on mennyt vähän helpommaksi. Ja nyt se on kuitenkin 3-vuotias, nyt se niinku yrittää Hessua alistaa tosi kovaa, että myös pitää puolensa, että jos Hessu tulee ottaa luuta, niin Hopo pistää hanttiin ja vielä häviää taistelun, mutta kuitenkin yrittää ainakin päästä laumas ylemmäksi. Ai se hävii vaikka Hessulla 3 jalkaa? No ei, se on se koirilla on varmaan, ei se ole väliä se koko vaan se ikä ja tämmöinen koirihiero niin, että tommonen villakoira voi helposti heittää selälleen isomman koiran, joka on nuorempi. Joo. Ne ei niinku ymmärrä kokoansa välttämättä, vaan ne aistii jollakin tavalla vanhemman otuksen. En tiedä mikä siinä on, mutta Essuhan nokitteli jonkun Amstaffin selälleen, pennon se pelästyi ja meni selälleen, kun Essu koiran poistus säyhää sille. Se on ihan luonnollista koirien, ei ne ymmärrä, että mä oon isompi, ei mun tarvitse välittää. Joo. Hopokin kunnioittaa vanhempaa koiraa, mutta se kuitenkin yrittää päästä niin kuin laumas ylemmäksi jostain syystä nyt sitten. Joo. Puhutaanko hetken aikaa kehonrakennuksesta? Ootko sä kuinka paljon ollut perillä nyt Suomen kehonrakennuksesta? Nyt on SKL-kisatkin kalenterit laitettu kiinni. Hei, mulla on muuten kysymys. Minkä takia Suomen kehonrakennusliiton kilpailuihin täytyy ilmoittautua niin helvetin aikaisin? Että siinä on jonkunnäköinen, että jos ei ketään tule, niin sitten voidaan vetää puihin
ajatusmalli, tai sitten mä en ole varma. Mun mielestä on ihan hyvä promon kannalta ja tuommoisen tuottavuuden kannalta, kun se, että ne voisi tulla paikalle, ketkä haluaa sinä päivänä. Eli voidaan hallita paremmin ja voidaan paremmin myydä tapahtumaan, voidaan paremmin luottaa. Että 100 ilmoittautui, niin varmaan 80 tulee paikalle. Mutta sitten jos mennään niin, että katsotaan, ketä tulee paikalle, meillä on messuhalli tässä vuokrattu. Ai tuli 5, voi helvetti. Kyllä siinä on ihan peruste. Mun mielestä se voisi olla vähän aikaisemmaksikin, että porukka sitoutuu ajoissa. Ja kun se nimi on listaa, se konkretisoituu se kilpailu. Mahdollisuus tai osallistuminen siihen, vaikka ei tarvitsekaan mennä, vaikka olisi nimilistassa. Ehkä se on ihan hyvä, että se on tuolla, eikä se nyt kovin kaukana ole kisoista, kun se on kesäkuun lopussa. Se on heinä, elo ja sitten tulee kisat jo. Niin Suomessa toki se, että kisoja, niin ei ole vaihtoehtoja edes kisata muissa. Että sitten taas, jos olisi monta eri kisaa, esimerkiksi kun mulla oli tuossa kisakausi, niin mä olin vähän silleen, okei, no meneekö mä 2 viikon päässä vai meneekö mä 3 viikon päässä, meneekö mä tuohon kaupunkiin vai meneekö mä tuohon kaupunkiin. Ja niin kuin kiso joka viikonloppu, niin sitä pystyy vähän niin kuin, että no mä tulin kipeäksi, en mennäkään 2 viikon päässä, mennään vasta 3 viikon päässä kisoihin tavallaan, että sitten jos olisi ilmoittautunut, maksanut kaiken, niin se olisi katastrofi taas siinä mielessä, mutta sitten kun taas kun Suomessa ei ole vaihtoehtoja, niin ehkä sinänsä tuon tavalla, niin kuin, no sen pystyy tehdä ehkä sitä omalla tavalla ymmärtää, mutta on se hyvä ehkä kisaille tai kisalle ja promolle, toki ne voi promoa myöskin kilpailijoita siinä paremmin, mutta esimerkiksi sanotaan näin, että jos mä oon vaikka nyt kisakunnossa tai lähellä iskukuntoa ja mulla tuleekin elokuussa lähtö Suomeen yllättäen, mä sanon, fuck it, mähän voin mennä kisaa SK:lla, en mä voikaan, en mä ilmoittautunut kesäkuussa. Joo se, mutta aina voi ilmoittautua varmuuden vuoksi. Et, kyllä se on mun mielestä hyvä, että se hallitaan tollain. Ja se myös tekee sen, että nyt kun oikeasti on menossa, ne tietää. Tuona päivänä pitää ilmoittautua. Mä ehkä menen, en ole varma, mutta ilmoittaudun kuitenkin. Et, on se, mun mielestä pitää homman niin kuin jotenkin jonkun draamit sinne, jonkunnäköisen suunnitelman ja selkeän protokollan. Kun se on kuitenkin 2 kuukautta 9 päivää, niin ei sitten hirveän myöhään ole. Tai aikaisin on mun mielestä. Ja kun meillä on vain yksi kilpailu Suomessa, niin hyvä, että siitä tehdään tällä. Että se on toi päivä, sä et ole silloin, sä et sit tuu sinne sillä selvä, että pidä huoli, sä oot tulla, niin sä pistät tollon nimeä ja sit sä oot siellä kilpailussa. Mut hetkoneen, eikö nyt ole muuten on joku Oulu Open, eikö siellä ole tullut jotain uusia kisoja kanssa? Kyllä on tullut Oulu Open, mä en tiedä, onko tänä vuonna se sitten on ollut, mitä mä just, olis Koutajoki järjesti jonkun ja Kohoni järjesti jonkun ja Keivmän jutun ja kyllähän näitä siis saadaan järjestää niin kuin tässä, että kyllähän tuo lisä kilpailu tänne kaipaisi, mutta kun Suomessa ei kannattaisi hirveästi kisoja pitää missään pikkupaikakunnilla, vaan pitäisi tänkeä Helsinkiin ja Etelä-Suomeen niitä, että oikeasti ihmisiä tulisi katsomaankin sitä. Niin joo, aivan. Niin. Valitettavasti Oulu on niin helvetin kaukana, vaikka tietenkin pohjassa ollaan kovia podaamaan, kun se on vähän enemmän semmoista niin kuin viikinkimeininkiä, mutta kyllä mä silti haluaisin, että Suomessa tulisi, mutta en mä usko, että tällä riittää. Kehonrakennukseen mielenkiinto on useampaa kisaa, ellei se ole tosi isoja, niin kuin Jenkeissä olisi, vaikka on Arnold Classic ja Mr. Olympia, tulee Atletikonikin, tulee siihen vielä kolmanneksi. 2 mega isoa. Ja jos alkaisi olemaan palkintoja siellä, että alettaisiin oikeasti kaupallista sitä touhua kunnolla, niin ehkä tämä laji voisi tästä vielä nousta, mutta kyllä tämä nyt näyttää vähän tällaista puuhastelulta olevan. Tämä kehonrakennus on ollut aikoja jo aina, etteihän se ole koskaan mennyt semmoista kunnon kaupalliseksi mätöksi, että siellä olisi oikeasti niin kuin meininkiä menoa, vaikka ymmärtää tietenkin, että mistä ne rahat revitään tai miten se saadaan kaupallisiksi, niin faneja pitäisi olla vielä enemmän. Niin Suomi on, se on vaan valitettavasti niin helvetin pieni tuppumaa, tiedätkö, niin kun meitä on 5 miljoonaa. Jos mä aina vajartan täällä, että niin kun mä sanon, että Rio de Janeirossa sun 10 miljoonaa, niin se on 2 kertaa isompi se kaupunki kuin Suomi. se on tosi pieni ja rajoitettu, ja sitten kun kaikki on suomen kielellä, eikä se ei se ole niin kuin, ei se mitään Suomi olisi vaikka pieni maa, mutta jos puhuttaisiin englantia, niin se pystyisi niin kuin verkostoimaan heti muualle myöskin, mutta ei oikein pysty, niin se on tosi rajoitettu, ja se on vaikea lähteä myöskään kasvattaa siitä hirveämmin, ellei sitten ole rahaa paljon laittaa palamaan, joku ottaa sen riskin. Niin, mutta sitten pitää ottaa sekin huomioon, että miten sä luulet, että kehonrakentajia katsotaan kansan sisällä Suomessa versus Amerikka tai vaikka Brasilia. Kehorakentajat on Suomessa sylkykuppeja. Niin on. Halattuja roinapellejä, väkivaltaisia psykopaatteja,
hirveän näköisiä, tyhmiä. Kehorakentaja katsotaan alaspäin salaihaillen. Ihaillen vain ainoastaan lajin parissa olevien toimesta. Arvostaen heidän työtään. Kaikki muut katsoo, vittu mitä paskasa. Eli voidaanko semmoista maasta rakentaa lajia isoksi, jos sitä suurin osa kansasta katsoo, että hyi helvetti mitä tuo. Jep, siis toi, sä sanot Amerikka ja Brasilia. Mä sanon, että Amerikassa se ei ole vielä, sielläkin ehkä vähän halveksutaan pikkusen, mutta on siellä sitä kunnioitusta. Brasiliassa, jos sä oot hyvässä kunnossa, sua kannataan hyvänä, se on niin kuin, täällä painostetaan ulkonäköä ja ulosantia tosi paljon. Täällä niitä niin kuin keurakentajia ei haukuta ja niiden päälle ei syljetä, mutta ei niitä jumaloida. Toisin kuin jossain Intiassa tai Lähi-idässä. Ja niin kuin, että joku, jos sä mietit jotain Hadi Chupani, kun se meni Iraniin, niin sehän on niin kuin jumala siellä, tiedätkö? Niin kuin, että se, niin, ei se vastaanottohan luokaton, kun ne on tullut vaikka niin kuin olympian jälkeen lentokentältä, niin kuin, että siellä on niin kuin kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia ihmisiä niin kuin vastassa kadulla, tiedätkö? Niin kuin, että ei sitä voi käsittää, niin se on kehonrakennus. Niin kuin, että mä ymmärtäisin, jos se olisi joku jalkapallotähti tai joku, tiedätkö, Michael Jordan, tiedätkö, että olisi jossain, tiedätkö, joku tällaista, mutta... No mietin nyt esimerkiksi Mika Sihvonen, kaikkein oikein paras suomalainen kehorakentaja. Aivan, mutta hän se on paras suomalainen kehorakentaja ikinä. Melkein joka mittarilla. Niin tota, sen pääsponsori on saatana ulkomaalainen. Mm. Se ei ole suomalainen pääsponssi. Sillä, eli me mennään mihin tahansa, Big Ramit ja muut öljyseikit rahoittaa niiden omaa perversioonsa sillä, että ne rahoittaa kehonrakentajan touhuja. Ne on kansallissankareita, kun tulee takaisin kotiin. Ja mitä Suomessa? Kun podari kuolee, sen saa näkyvyyttä silloin. Jep. Silloin se näkyy. No on, toki on tässä nyt ollut, että Mika on pistetty uutisiin kyllä. Ja onneksi kommentti, jos on pistetty pois käytöstä. Koska se on niin luokatonta se kommentti. Suomalaiset on niin hölmöjä. Että kun ne näkee podarin, oli se voittanut vaikka olympia, niin se on, siitä tulee tourettemainen tarve. Tiedätkö muuten kateellisempaa kulttuuria kuin suomalaisuus? Mä en tiedä, onko suomalaiset kateellisia, onko ne kommunisteja. Mun mielestä enemmän kommunistista ajattelua, että kellään ei saa olla enempää kuin millään. Kaikilla pitää olla sama. Kaikki pitää olla samassa harmaassa. Toi on muuten ihan hauska, joo. Toi on muuten hyvä pointti kyllä. Et mä en tiedä, onko suomalaiset kateellisia sillä lailla, että kun mahdollisuus on kaikilla. Miksi olla kateellinen? Kehorakentaja mun mielestä ei katso, joka koskaan kadehdita ulkomuodon takia. Kehorakentaja voi kadehtia niiden mentaalisen kykenevyyden ja rutiininomaisen suorittamisen aikaan saamisen takia. Että noi pystyy, no, että joku ei saa persittää ylös sohvasta. Niin nämä jaksaa, nämä tekee, nämä suorittaa ja tekee tulosta ja menee päivässä toiseen. Ne pysyy niin kuin siellä protokollassaan ja suunnitelmassaan säntillisesti. Mm-hmm. Kun Suomessahan, jos joku tekee tämän liiketoiminnassa, niin eikö sitäkin sanota saatana, että kun yrityksen ja kasvattaa sinne, niin on heti on ihan joku kusettaja tai rikollinen tai voittanut lotossa rahat tai muuta vastaavaa. Et heti kun suomalainen näkee, että joku kovalla työllä tekee asioita, niin se on huono juttu, vaikka kaikilla on siihen mahdollisuus. Yep. Sen takia se kommunisti ajattelee, että kellään ei saa olla yhtään enempää. Kaikkien pitää olla tässä näin tai olla näin, tässä näin. Kukaan ei eroa tästä massasta, vaan me ollaan kaikki tämä. Jos joku, niin se on saatana, kivitetään. Jos sä oot yhtään erilainen tai parempi kuin muut, huonompi sä oot olla. Huonompi sä oot olla. Asiakin mun paskipi. Okei, sit pitää. Okei. Kyllä se valitettavasti Suomessa on semmoinen ikävä tota, vaikka tässä on yritetty toki näissä translain mukana ja tämmöisen suvaitsevaisuuden voke-helvetissä, että itse suvaita ihmisiä. Miksi se koski kaikkia? Suvaitaan lihavat, suvaitaan podarit. Niin.
Niin. Homoseksuaalit ja ulkomaalaiset, mutta ei kun se on tietty satana promille, joka nyt haluaa olla miehet hameessa, niin heitä pitää nyt ymmärtää. Niin toikin on sekin, kun mä en anna niin empatiaa tuolle läskelle ihmiselle, jotka valittu sitä syömishäiriöt, että aina mulle jaksuhaleja. No jos niille pitää antaa jaksuhaleja empatiaa ja semmoista, miksei mulla anta, miksi mua sitten haukutaan roinaajaksi muuta. Miksi se on niin kuin, koska sinne ihmisiä, jotka antaa empatiaa niille läskelle, ne tulee haukkumaan mua. Eikö se pitäisi olla two-way street siinä vaiheessa? Jos haluat olla se empatia jakava pullahiiri, niin anna sitä empatiaa myöskin mulle. Miksi se, niin kuin, miksi se raja kääntyy tuossa toisinpäin, tiedätkö? No kun se, niin, se kommunistinen ajattelumalli ei toimi silloin, kun mennään ns. Parempaan suuntaan. Mm. Eli pois heikkouksesta tai pois niin kuin tämmöisestä tavallisesta ja pyritään parempaan tavalla tai toisella. Mutta kelappa sitä, kuinka helvetin hyvin asiat on Suomessa, kun ihmisillä on aikaa ja rahaa ja energiaa miettiä, että mikähän sukupuoli mä oon. Kaiken näköisiä vitu läskejä ylipäätänsä, siis vittu 80 vuotta sitten, kun oli vaikeat ajat, ei ollut läskejä olemassakaan, ei ollut kuin kaksi sukupuolta, ei ollut näitä ongelmia, mitä yhtäkkiä on tullut. Ei ollut tällaista, niin kuin, ja nyt kun on niin helpot ajat, ja ihmiset on tullut niin heikkoja ja aikaansaamattomia, niin nyt niillä on aika ja energiaa, ja sitten aika keskittyy tämmöisiä ihan uusia, keksii itselleen uusia ongelmia. Mun ongelma on nyt mun sukupuoli, tai siis, tämä on ihan hullua. Se menee toisinpäin, että se menee niin päin, että suomalaiset on valuneet. En mä puhu kaikista suomalaisista, on paljon ihmisiä, jotka pitää itsestään huolta ja pitää perheestään huolta ja käy töissä ja tekee hyvää ja muille ihmisille, mutta kun suomalaiset osa valuu siihen vähän alaspäin sen touhussa, niin sitten keksitään jotakin, millä oikeutetaan ja hyväksytään se asia. Ei siinä ole mitään semmoista, että niin kuin ennen ei valitettu tai muuta. Nykyään valitaan sen takia, kun on tullut asia. Niin kuin yritetään tällä body positivitylla paikata rikki mennyttä asiaa ja tehdään normi asioista, mitkä on epänormaaleja. Ei ihmisen kuulu olla älyttömän lihava tai ihmisen kuulu olla myöskin kehorakentaja, joo ei, mutta eikä miehen kuulu olla nainen, mutta kun ne kuitenkin niitä tulee, niin sitten se yritetään paikata jollakin tavalla, että se olisi ok, eikä vaan hyväksytä, että no vittu, joku haluaa olla nainen, olkoon. Mutta ei tässä tarvitse mitään muuta. Niin minkä takia siitä pitää tehdä juttu? Minkä takia jonkun ihmisen orgasmista ja seksistä, minkä takia siihen täytyy tehdä paraati? Eli jos sä oot homo, niin miksi sulle pitää luoda joku vitu paraati sen suhteen, että sä otat perseen sen mukaan? Mäkään sitä ymmärrä. Nyt tässä on semmoinen ollut monesti, että nämä hirveästi koittaa tehdä se ongelma, että heitä syrjitään ja heitä, vaikka oikeasti mun mielestä ei. Vaan nyt jo annetaan vaihtaa sukupuolta tosta vaan, että tää on kaukana syrjintästä. Jep. Ja homoseksuaalista saa mennä naimisiin. Ja adoptiokin on mahdollisia. Niin mun mielestä kaikki tämä yhteiskunta on antanut helvetisti tasavertaisia mahdollisuuksia eri sukupuolella kokevilla, kun kokee olevansa eri sukupuolta, tai jotka on sitten taas homoseksuaaleja, antanut valtavasti niin kuin siimaa siinä, että no ole vaan, saatte lapsenkin adoptoida vielä ja saatte mennä naimisiinkin vielä. Silti ne valittaa, että heitä niin kuin sitä ja tätä ja tota ja tätä ja mitä vittu, ihan samaa. Olokaa, mutta tarvitsisi sanoa tehdä tuosta ongelmaa väkisin, että Tori Pride kulkuu, että muuta alkaa olemaan semmoista, että tässä niin kuin oikeasti nyt maalataan pienestä asiasta helvetin iso. Kun kokonais 5,5 miljoonasta näitä ihmisiä, miehiä on, mitähän tässä olisi Suomessa miehiä, 5,5 miljoonaa aikuista miestä. On semmoinen 1,5 miljoonaa miestä. Kuinka vitun pieni prosentti niistä promille on kokea olevansa naisia? Se on ihan helvetin pieni osa. Ja minkä takia nyt siitä pitäisi tehdä numeroa? Vaan annettaisiin hiljaa vaan, että joo, saat vaihtaa nimessä asiaa siellä. Mutta kun sitä ruvetaan pakottamaan hirveällä volyymilla joka paikassa. Tämä ylipäätään, jos miettii sitä yskussa pakottamaan, niin kuin, että ei saa koulussa sanoa tytöt tai pojat ja jotain niin kuin, ihan, mitä siis, niin kuin, ihan päättömyyksiä. Niin kuin, että nyt annetaan niin kuin, ihan oikeasti
niin kuin elämään jossain mielikuvitusmaailmassa. Siis se, että kun kuvitellaan, että on olemassa jotain muitakin sukupuolia kuin mies ja nainen, niin sehän on ihan sama asia kuin joku 5-vuotias lapsileikki tai mielikuvitusleikkiä. Että mulla on tämmöinen mielikuvituskaveri ja se on lohikäärme. Niin kuin, toihan ihan niin kuin mielikuvitusmaailmassa. Ja sitten siitä pitää tehdä niin kuin osa jokaisen täysjärkisen ihmisen elämää. Että okei, nyt mun lapsi joutuu kuulemaan ja elää tuommoisessa mielikuvitusmaailmassa. Ja sitten niin eihän tuossa ole mitään järkeä. Ei siinä ole mitään vitun järkeä. Tuo on ihan semmoista, että joku ihminen on vaan niin kuin oikeasti, no varmaan kromosomit vajailla tai vähän vammainen, mutta siis niin kuin, tuo on ihan tuommoista mielikuvitusmaailmaa. Että mä nyt tunnen olevani nainen, jos sulla on, tai se, että genitaalialueet ei määritä sun sukupuolta, niin toi on niin kuin tyhmin asia, mitä mä oon eläissäni kuullut. Mä en kuullut ikinä mitään idiotismisempaa. Ja sitten pitäisi tehdä niin kuin, normi, tabu, jokaisen ihmisen elämää niin kuin nykyään. Sehän on sikäli vähän hölmö, että todellakin on ihmisiä, jotka on oikeasti niin kuin mieleltään syntynyt väärään sukupuoleen. Se on joku häiriö, mikä tapahtuu. Se on tietynlainen mielisairaus, mutta minkä sille voi? Eikä se mitään. Siis transut on vitu jees, mä tykkään. Niin kuin, ei se mitään, niin kuin. Ihmiset saa skitsofreniaa ja muuta tämmöisiä sairauksia, niin että niin kuin niitä on, mutta kun se menee siihen, että miehet, jotka on heteroita ja tuntee olevansa miehiä, pukeutuu naisiksi tämä queer-kulttuuri ja lähtee paraatiin pyörimään, vaikka he ovat vesukestäviä miehiä omasta mielestäänkin. Ja ne on vaimo kotona. Et mikä siinä on, että koetaan glorifoida tätä asiaa, joka on mun mielestä aika surullinen. Eli monesti on sitä sanottu, että minkä takia vaikka mä annan skitsofrenikolle lääkkeitä, että se parantuisi siitä. Ei sille sanota, että joo, kyllä sulla on päässä toinen ihminen. Että se on ihan, sulla on siellä ihan oikeasti toinen ihminen, että jos sen kuuluu vaan elää sen kanssa, ei sinne anneta lääkkeitä. Mutta jos joku 15-vuotias kokee, että mä oon oikeasti poika, että mä oon tyttö, niin sinä sanot, että okei, no sit sä varmaan oot. Et 3 vuotta saat tehdä sukupuolen leikkauksia. Eikä sille ei anneta mitään lääkkeitä, no vittu, et sä oo oikeasti fyysisesti nainen. Nyt me pitää korjaa tämä asia, että sä oot oikeasti, sun pitää oikeastaan, sulla on joku vika tässä kyllä tässä touhussa. Mutta kaikissa muussa lääkinnässä hoidetaan ihmisen harhoja tai muita. Ei niitä niin kuin paisutella ja tehdä, että joo, se on ihan totta, että sä kuulet ääniä. Että niitä on oikeasti ääniä sun päälle. No ei niitä ole oikeasti, vaan se on sairaus. Niin niitä ei ole oikeasti. Ja jos sä oot mies ja sä teet sun sukupuolileikkaukseen ja sä vaihdat sun pippelin pimpiksi, mä voin sanoa sille kokemukselta, että ei se kyllä pilulta tunnu. Se ei ole pillu edelleenkään. Se, vaikka se, millaisen reijän sinne väännät, se ei tunnu pillu, se ei ole pillu, se ei todellakaan. Se ei tee sitä todeksi. Tuossa on Jenkeissä oli semmoinen juttu, että ne antoi pojille semmoista jotakin, en tiedä mitä murrosia stoppaavaa lääkettä olikaan. Mitä ei suostuttu antamaan seksuaalirikollisille vankiluskossa niin brutaali toimenpide. Eli sitä ei annettu raiskaajille vankilassa, että niin olisi lopettanut sen tarpeensa tehdä sitä asiaa. Mutta sitä annettiin nuorille pojille, jotka koki olevansa naisia. Niin alkoi mennä aika pitkälle, että alaikäisiin kajotaan tällä, koska... Osaatko sä yhtään sanoa, mitä se teki niin kun se lääke tai se aine sun hormoneille? Se oli kai joku ihan älytön testosteronin suppressori tai joku, ei mikään niin kuin, että annetaan estrogeenia, vaan joo, joku. Se oli niin kuin ihan raju lääke, että se tosiaankin teki jotakin, mitä ei suostu antamaan edes seksuaalirikollisille. Ja se on mennyt vähän överiksi, että nuorille ihmisille, kun miten sä mietit 13, 14, 15-vuotiaista nuorta? Miten sekaisin ajatuksia silloin elämästä? Niin, tai 18-19-vuotiskin on niin kuin ihan vielä täys lapsi. Jos sä oot 19-20-vuotias, sä et tiedä yhtään vittu mitään tästä maailmasta. Sun elämä vasta alkoi niin kuin nyt. Sä oot level 1:ssä. Älä leiki, että sä oot pelannut tämän pelin läpi, jos sä oot 20-vuotias. You know? Niin, se joku 13-vuotias kapinoiva teini, niin ei se ole muuttamassa kotoa pois oikeasti. Eikä se 5-vuotias tule olemaan palomies. Vaikka se niin hirveästi tykkää petepalomiehestä. Ja niin jos tuollainen teini nyt kapinoi vanhempia vastaan syystä, ei mitään, ei voida tietää, mitä voi olla monia. Murrosikäinen poika kiukuttelee.
Se on aika normaali, että niillä on sekaisia ajatuksia itsestään ja maailmasta, koska ne kasvaa aikuisiin. Se on murrosvaiheita. Hormonit menee aivan sekaisin saatana tytöllä ja pojilla. Niin jos silloin aletaan tekemään radikaaleja ratkaisuja sukupuolen suhteen leikkauksia myöten, niin tämähän on jo joka paikassa melkein kielletty alaikäisiä. Ei voi leikellä. Et sun pitää olla täysikäinen. Et siinä on joku backflash, en mä oliko se montako vuotta se oli, että iso osa, prosentuaalinen osa katuus tekosia. Ja se on peruuttamatonta. Et se ei toimi niin päin, että susta saadaan takaisin mies laittamalla kikkeli takaisin. Vaan se on peruuttamatonta. Tai saadaan se lihanpala sulle roikkuu, mutta ei se toimi enää. Niin se, että ne on katunut useamman vuoden jälkeen aika rajusti sitä päätöstään. Ja mun mielestä lailla pitäisi kieltää kokonaan sukupuolen leikkaukset, vaihdokset. Sen takia, että sovitaan niin, että saat olla kaikin tavoin toinen sukupuoli, mutta sua ei voi leikellä. Se on laissa kieltä. Toki on läppä, kun miettii, niin kuin, että kun sanotaan niin kuin, että vaikka, että genitaalialue ei kerro sun sukupuolta, niin no okei, miehet ja naiset, niiden sisäelimet, biomekaniikka, ne on täysin erilaisia siinä mielessä, että esimerkiksi jos me otetaan lääkeaine tai jokin tämmöinen veriarvo ja katsotaan, nehän on miehillä ja naisilla erilaiset, eikö niin? Annostukset sun muut. Jos ihminen saa jonkinnäköisen sairauden tai tarvii jonkinnäköisen lääkityksen, ja se kyseessä on vaikka transihminen, niin kyllähän sen lääkärin täytyy tietää, että no, ootko sä oikeasti? Ei leikitä, ei ole. Nyt hypätään pois siitä mielikuvitusmaailmasta, siitä Ville 5V-maailmasta. Nyt hypätään todellisuuteen, oletko sä poika vai nainen, koska meidän täytyy antaa sulle tämmönen lääkeaine. Ja mun täytyy tietää tasan tarkkaan, ootko sä mies vai nainen oikeasti. Nyt niin kuin teet sä, tai niin kuin, että jos ylipäätään, että jos vaikka kyseessä on transnainen, mies, joka on muuttanut itsensä naiseksi, ja se menee nyt vaikka sairaalaan, ja sä sanot, että se on alavatsassa kipuja, ja nyt on vähän semmoisia pistä ja nipistelee, ja vähän tuommoisia virtsatien ongelmia, niin se lääkäri voi olla sellainen, että okei, no normaalisti tämmöiset oireet viittaa raskauteen, mutta sitten taas mun täytyy saada tietää, että oletko sä oikeasti oikeassa maailmassa mies vai nainen, että ei me alta tutkia sun raskauden tila, jos sä oot niin kuin äijä tässä. Niin kuin, tästä, tää on vähän niin tämmöinen, kun maailma on vaan niin vitu fucked up ton asian suhteen. Sehän on mennyt sillä tavalla, että jos me nyt tässä mennään 5000 vuotta eteenpäin. Ja... Me ei muuten cancelataan varmaan tämän jakson takia, mutta ihan sama. Tämä oli hyvä viimeinen jakso. Niin, mennään 500 vuotta eteenpäin, silloin niin sivilisaatio kaivaa hautoja esiin, niin ne pystyy määrittelemään sitä luurangoista, kun onko mies vai nainen. Ne pystyy niistä katsomaan, mikä sukupuoli se on ollut oikeasti. Et sillä lailla on mennyt vähän, mutta se on vielä jotakin ymmärrettävää, että yksilötasolla ihmiset tekee ratkaisuja itselleen. Ihminen tuhoaa itsensä tavalla tai toisella joka tapauksessa. Hei, steroidit, huumeet, I'm niin, here. Joo, niin annetaan mahdollisuus täysikäiselle vaihtaa sukupuoltaan, joo. Mutta kun se menee urheiluun, niin se alkaa menee vähän perseelleen jo, että miehillä on kiistotta. Naiset taisi olla jonkun verran tutkin. Ainoa, missä nainen voi miehen voittaa, taisi olla ultrajuoksuissa. Mä olin just kysymässä tässä sulta, että sano mulle yksi asia tässä maailmassa, missä nainen olisi miestä parempi? Niin kuin oikeasti, koska... Urheilussa... Ultrajuoksua. Nainen on monessa asiassa miestä parempi. Riippuen miten naisilla on tunneäly huomattavasti korkeammalla tasolla. On, se on estrogeeni, mutta mä meinaan nyt mietitään vaikka, että okei, nyt tulee sovinisti, Timo, nyt tää on vaan, tästä tulee vitus hyvä. Mietitään nyt sillä ihan realistisesti. Missä nainen on miestä parempi? Mies on fyysisesti kestävä. Okei, nainen elää pidempään kuin mies, mutta sille sanotaan, että jos sä olisit nainen ja sun täytyy tehdä jotain, niin missä sulla olisi ylivoima? Mä tiedän pari juttua, mutta jos mietitään niin kuin sellainen, ja nyt erittäin pahasti, me ei voida yksilöidä ketään todellakaan, että kaikki miehet on kaikkien naisia parempi, vaan nyt yleistän erittäin rajusti. Miehet kestää paremmin yleensä mitä tahansa, lääkkeitä, kipua, työntekoon on ahkerampi yleisesti kuin nainen. Miehet on yleisesti viisaampia kuin naiset, ja mä perustan tässä siihen, että kerro mulle, kuinka monta keksintöä naiset on keksinyt. Kaikki muut asiat miehet on aika lailla keksinyt.
miehet vähittäisen urheilussa aika lailla. Miehet on kunnianhimoisempia yleisesti, joka johtaa sitten suurempiin toimenpiteisiin niin kuin pitkäaikaisiin saavutustuloksiin monessa asiassa. Mä luulen, että naiset on ehkä parempia kuin miehet. Niiden sormet yleensä ohuempia ja ne on niin kuin näppärempiä kuin joissain asioissa. Et voisin kuvitella, että ehkä jossain taiteessa tai jossain käsityöjutuissa naiset ehkä voi olla yleisesti miehiä parempia. Mutta valokuvaaminen. Palveluammatit. No joo, tuossa on ehkä se, koska niillä on sitä empatiaa ja sitä... Ja pitää muistaa, että meitä ei syhtäytellä ilman naisia. Ei, siis mä en sitä sano, vaan... Ja nainen on parempi äiti. Nainen on parempi kasvattamaan sen miehen, joka loppupeleissä haukkuu sit naisen. Nainen on parempi... Millä sä perustelet sen, että nainen on parempi vanhempi? Nainen, lapsi ja äiti. Niihin on synkkäys. Ultimaalinen yhteys. Ne on tullut ne on ollut napanuoralla yhteydessä. Niillä on poikkeuksellinen jonkunnäköinen, no fyysinen, mutta telepaattinen tai jotenkin primitiivinen yhteys. Ikuisesti. Onko sulla, tunnetko sä edelleen jonkinnäköistä yhteyttä sun äitiin? Onko sun äiti elossa? Me ihan täysin ollaan tekemissä, mutta mä en samanlaista suhdetta kuin siskolla. Okay. Äiti, niin kuin se äiti on enemmän mulla kuitenkin äitiin päin on vetoa kuin isää. Että kyllä äiti on sillain, että miehen se ei kykene ikinä samanlaiseen yhteyteen jälkeläisten kanssa kuitenkaan, semmoiseen primitiiviseen sanoin kuvaamattomaan yhteyteen, mitä äidillä ja lapsella on. Okei, listaa näitä, eli palveluammatit, sitten ehkä käsityöjutut, äitiys. Sitten yksi ultrajuoksu. Ultrajuoksu. Ota yksi juttu, mikä nyt on tosi hölmö asia, mutta ja mä en siis vittuile mitenkään, vaan mähän tosissani, mutta naisilla on nykyyhteiskunnassa aika paljon suurempi etu seksuaalisen ammatin palkkiossa. Esimerkiksi jos olet pornotähti, niin naiset saa 3-4 kertaa enemmän rahaa kuin mies pornotähdet. Naiset pystyy saamaan paljon helpommin nykyään kumppaneita. Naisella on esimerkiksi se, jos sä oot hyvänäköinen nainen ja sulla on vaikka 20 000 seuraajaa somessa, niin sulla on siellä lista miehiä odottamassa, jos sä haluat vaan uuden kumppanin. Sehän niin kuin jono, tiedät sä. Ei mulla ole yhtään listaa, tiedätkö esimerkiksi. Niin kuin pointtina vaan se, että naisilla on nykyyhteiskunnassa paljon helpompi toi tavallaan kumppanin haku edistyä sun muuta. Ne saa seksuaalisesti tai niin kuin ulkonäölläänsä paljon helpommin somessa seuraa ja sieltä kautta myöskin ehkä rahaa. Mutta se nyt ei välttämättä johdu niin paljon niin kuin sukupuolesta, vaan ehkä nykypäivän yhteiskunnasta, mutta se nyt on yksi etulyöntiasema. Sillä on paljon semmoisia tältä osin enemmän etelemismahdollisuuksia. Niin on sanottu, niin kuin Teflon Bratossi lauloi, että sä oot otteen lompakossa, kun otat palleissa kiinni. Niin, naiset vaan tosiaankin, ne kuitenkin omaa sen pimperun, jolla kyllä viedään miehiä. Nanna reikä. Satanolla sex.com domaini myytiin. Olisiko ollut 10-15 vuotta sen rekisterin jälkeen $6 miljoonalla. Eli, ja se oli haetuin, muistaakseni Star Trekin jälkeen, sana. Niin kuin, että seksi, montako pornolehteä on tehty naisille. Niin kyllä naiset on niin kuin ne omaa merkittävän etulyöntiaseman tässä asiassa. Et mies ottaa, jos saa, nainen antaa, jos se haluaa. Mm-hmm. Näin se oikein. Mm-hmm. Toki alun perin se on ollut, jos mies on raahannut luolaan tukasta ja painanut takapäin. The good old times! Niin. Sillä se, joo, mutta nykyyhteiskunnassa naisilla on valtava voima, että tulee sieltä jalkojen välistä. Ai vittu, meitä kivitetään tämän jakson jälkeen niin pahasti kyllä.
En mä tätä pahalla, mä ja mä, naiset on ihania otuksia kaikin puolin, ei sinä, ei, mä en ole millään tavalla heitä, mä, mun mielestä heitä ei saisi missään nimessä dissata, oli minkä muotoisia tahansa, he on kuitenkin imettänyt sen, sen, jokainen meistä on äidin tissiä imeskenellä ja ollut avuton housunsa paskova apina, ja se äiti on pitänyt sua lähellä ja saanut susta täyspäisen, koska jos me ei halata vauvaa, siitä tulee täysin mielen. Jos se saa äidin läheisyyttä. Sitten tulee psykopaatti. Se ei tule, normaali henkilökehitys ei tule silloin. Jos se tietyssä iässä ei saa vanhempien ja varsinkin äidin läheisyyttä. Sitä tunnetta. Lapsi, vauva. Jos se saa sitä läheisyyden tunnetta, sitten tulee, siis, tulee jotenkin niin kuin tingeli. Mä sanon, en sen enempää avaa omaa perhetaustaa, mutta aikuisena vasta mä ymmärsin tämän asian, kun mä katsoin mun lapsuutta taaksepäin. Mutta mun äiti kasvoi ilman isää. Ja jälkeenpäin katsottuna aikuisena mun omaa lapsuutta, niin mä näen sen. Että se, et ilman äitiä se olisi ollut paljon dramaattisempi ja pahempi, mutta se, se miten mun äiti kasvatti mut ja meidät ja millaiset kotijutut oli ja säännöt ja rutiinit ja arvot, niin sen huomas, että mun mutsilla oli niinku tavallaan niinku puolikas lapsuus, jos näin voisi sanoa, niinku, että siellä puuttui isä, mutta jos äiti olisi puuttunut, niin se olisi ollut varmasti paljon vielä niinku dramaattisempi. No kyllä mä jotta pitäisi valita kumpi jos toinen vanhemmista kuolisi lapsuudessa, mä ottaisin kyllä, että kyllä isä saisi kuolla mieluummin. En tarvitse oma isää, mutta siis, jos pitäisi näin valita, niin kyllä mä äidin kanssa kasvaisin mieluummin. Juuri tämän primitiivisen ja ihan perus foundationin ihmisen syntymälle on äiti, ja se tulee sisään, se on, se, ne on yhteydessä fyysisesti. Että se munasarjojen hedelmöittymisen jälkeen ne kaksi ihmistä on peruuttamattomasti yhdessä. Ja en toisi kellekään välejä äitinsä kanssa menettävän, mutta toki isän ja miehen rooli on niin tärkeä lasten kasvatuksessa mä, myös. Ne, mä voisin sanoa, että mä olisin ihan vitumoinen pillu, jos mulla olisi ollut mun isä. Mä oon se, kuka mä oon mun isän takia. Mä katsoin, kun mun isä painoi duuneja sen takia, että meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Ja se teki 16-tuntisia päiviä. Ja se, niin mä näin sen ja mä, se, niin kuin, se tuli muhun myös. Mä, niin kuin sä tiedät, se työmoraali ja kaikki se. Että joo, varmasti molemmilla on kyllä omat osuutensa, että äidiltä on. Saa sitten muita taitoja ja ymmärrystä sun muuta. Saa siinä, mutta sillä lailla, että äitiä tarvitsee kumpikin sukupuoli, mutta isä ei esimerkiksi tyttölapsi välttämättä niin paljon tarvitse kuin poikalapsi. Kyllä, kyllä. Eli miehen roolia ja semmoista, toki lapsi tarvitsee nähdä vanhempien riitelyä ja sopimista. Että se näkee ja oppii. Että riidat on normaaleja, ne sovitaan, ne on asian ok. Sen pitää nähdä pariskuntien elämää. Miten sitä itse osaa peilaa sitten automaattisesti. Sulla tulee tietynlaiset protokollat siihen omaan elämään. Mutta on pakko sanoa tämä muista. Terkut vaan äidille ja isälle, kun mä tiedän, että kuuntelee näitä. Mutta mä voisin joskus, damn man, mä olin ala-asteella. Mä herään aamulla. Meidän syömään aamupalaa, niin meidän alakerran vessassa, siis mä vaan niinku siis se reaktio, mä vaan niinku tein jotain leipiä siinä tai jotain, mä vaan katson vessan oveen, niin siellä oli niinku nyrkin kokoinen reikä. Mä en ymmärrä, miten mun faija on ikinä pystynyt lyödä sit läpi, tai miten se on saanut sen reijän siihen oveen, mutta kun sä sanot tosta, että lapsen pitää nähdä se, niinku tavallaan se vanhemmat riitelee ja sopii näin, niin mä en ikinä oikein nähnyt, että mun vanhemmat riiteli. Kyllä mä tajusin, että niinku, että nyt niinku on jotain menossa, mutta mun vanhemmat ei ikinä näyttänyt kyllä sitä. Niin kyllä siinä on sitä tarpeen, koska mitä lapsena tapahtuu, jättää aikamoiset jäljet suhun nuorena. Esimerkiksi se, näitä lapsen traumatisoitumisia tietyn iän kohdalla. Esimerkiksi olikin, mä en muista tarkalleen, joku voi korjata, tietyn iässä 10 jälkeen, jos lapsi saa seksuaalisesti vääriä signaaleja, tosi pahasti vääriä, siitä voi tulla vähän kieroutunut seksuaalisesti. Ja mietin, miten hullua tämä Mockingbirdin häkkilintu
efekti, mikä ihmisellä on mahdollista. Tämä on hämmästyttävää. Siellä saatiin se tyttö silloin jostakin ihan oikeasti, oliko se 15, oliko se, mä en muista, onko se 14 vai 13 ikävuotta, jos et ole koskaan puhunut ihmisen kanssa. Sä et opi kommunikointia. Sä et ymmärrä, miten, sun käsitys kommunikoinnista, sulla ei ole sitä. Sä opit tiettyjä sanoja vähän joo, mutta sä et opi kommunikoimaan koskaan, että hei, mitä sulle kuuluu, okei, sen vastataan. Se ei ymmärrä konseptia kommunikointia. Jos et saa puhunut ja ollut vuorovaikuttanut ihmisen kanssa. Se oli joku susityttö vai mitä ihmettä? Joo, mä itse kuulutti tämän. Ja siitä ei tullut koskaan. Se osasi muutamia sanoja, osaa omaa ihmisen aivot, mutta ei oppinut kommunikoimaan. Se oli käsite kokonaan puuttu. Se ei ikinä oppinut. Vaikka ihminen oppii täysikäisenä toisen kielen kokonaan. Mutta jos sä et mieti konseptia, että sä et tiedä mitä on kommunikointi. Niin sanomaan, mitä sä puhut, sä hölötät yksin vittu jollekin ihmiselle, että sä tajuat. Hei, tätä, tiedätkö tähän vastausta, joku varmaan nyt fiksumpana kirjoittaa sen kommenttikenttään, mutta jos sä oot kuuro koko sun iän, mitä kieltä sä ajattelet? No mä en tiedä, kuurot varmaan... Niin kuin, miten se toimii? Mä tavallaan kuulen omat ajatukset mun päässä, tiedät sä, että seuraavaksi mä haluan mennä syömään tämän podcastin jälkeen. Niin kuin, kyllä niin kuin se kirjaimellisesti mä niin kuin aattelen sitä sanaa ja sitä lausetta, niin miten tää toimii? Niin kuin, aatteleeko ne sitten vaan viittomakielellä, niin kuin, että seuraavaksi niin, minä menen syömään, vai miten se toimii? Niin kuin? Mutta aatteletko sä oikeasti millään kielellä, vai onko se vaan sen hetken... Ajatus ei ole välttämättä kielellä, vaikka sä koet sen niin. Kun ajatus on niin nopea, että sit sen jälkeen sä käännät sen johonkin kieleen ehkä mielessäsi. Jos sulla tulee joku ajatus, niin et sä ekana sitä ajattelee puheena päässä. Onko se noin? Vai se tulee eka, se tulee näin ja sit se ehkä prosessoit sitä vähän omalla äidinkielelläsi. Tai... Mutta sekin, että olisi sokeille sanotaan, että vihreän värinen auto. Eihän se tiedä, se ei ymmärrä käsitystä väriin. Mm. Niin tämä kommunikoinnin puutos ei ymmärrä kommunikointia ikinä elämässään. Sokehan voi ymmärtää, jos sä yhtäkkiä näyn takaisin, että tämä on vihreä, tämä on sininen, tämä on punainen, se voidaan opettaa siihen. Mutta kommunikointi ei kai voi opettaa, ainakin sillä tytöllä ei pystytty koskaan opettamaan muutamia sanoja. Ruoka, hätä, ulos, niin kuin koira. Käsittämätöntä, että tämmöinen niin kuin, ihmismieli on niin järjetön pyramidi, kun on noita... mielensairauksia lueskellut vähän. Ihmismieli on kyllä mystinen. Se voi mennä solmuun. Esimerkiksi Selsokki ensimmäisessä maailmansodassa. Herran Jumala, mikä efekti henkisellä pahoinvoinnilla on ihmisessä fyysisesti. Äijät menee tällä, ei saa tällä tulee, kun ei vittu pysty. Ne menee motorisesti kroppa sekaisin henkisestä kärsimyksestä. Yeah. Selsokki, käsittämätöntä. Mielen vaikutus on valtava. No. Miten, niin kun se, jos se tarpeeksi järkytetään tietyssä iässä, niin sä voit olla ihan satana dingeli dong lopun elämässä. Jos sä saat jonkun trauman, niin monille tulee skitsofrenia valtavasta traumasta. Mikä heittää toisen todellisuuden suojelakseen aivoja ja ajatukset. Ihmismieli on niin hullu. Se on niin omituinen, että ihmiset pysyy kasassa. Oletko sä nähnyt se joku kuva, olisiko se joku amerikkalainen veteraani, kun se toiseen maailmansotaan lähti ja se on joku 19-20-vuotias. Se on normaali, tosi clean, fresh naama. Ja sitten sen kuva, kun se oli 5 vuotta. Ei siis ollut viittä hetkonen, ei se ollut kyllä varmaan amerikkalainen, koska se oli mun mielestä 5 vuotta siellä rintamalla. Mutta joku maalainen sitten se oli, anyways, niin se mitä se, siis sä näet sen ilme, sen kasvon, kasvosta, niin kuin, että toi on nähnyt paljon pahaa. Sä näet sen, sit sen tuskan, sen shokin, sen... Kyllä se ihmismieli on manipuloitavissa aika pahasti ja sitähän tehdään myös ihan niin kuin meillä nykyään median toimesta. Massoille luodaan ihmisten päähän täysin järjettömiä ajatuksia, jotka on heille totta siellä. Ihmisen mieli on helposti manipuloitavissa kyllä, jos et sä omaa uskonut esimerkiksi. Mistä vitusta nyt sen keksii, että yhtäkkiä on joku ukko, joka päättää kaikesta. Ihmisen mieli on tosi outo, että se voi mennä vikaan aika pienistä asioista, mutta yleensä se menee vikaan, niin se on aika harmitonta.
Ja tämmöiset vakavammat mentaaliset sairaudet on sitten huonompi juttu, mutta yleensä ihmiset on enemmän tai vähemmän sekaisin kuitenkin, kaikki me. Kyllä, kyllä. No ei tämä nyt on terve. Tasoa. Niin, kun mäkin mietin jotain vaikka kehonrakennuspreppiä kisoihin. Kyllä mä aina vielä mietin, että vittu, että tämä on sairasta se, mitä jälkeen, tiedätkö, kun tökkii itseänsä neuloita, että voi vittu, mitä mä... Niin kuin, ja niin kuin onhan se sairasta monella tapaa, niin kuin siis jokainen meistä. Jonkun näköinen addiktio tai mielisairas tapa tehdä tämmöistä asiaa, jossa ei oikeasti minkään maan järkeä. Jep. Niin, ja saavutetut tulokset katoaa hetkessä, jos sä et jatka sitä. Jep. Niin sehän on täysin no-brainer, ettei ihan tuohon kannata lähteä. Jep. Mutta tietyllä tapaa sitten, kun sä teet jotenkin asiasta elämäntavan, niin sit sä et halua elää ilman sitä. Olisi sitten alkoholin runsas käyttö, tai olisi sitten mikä tahansa harrastus, mikä menee pakkomielteiseksi ja tulee sulle itseisarvoksi elämässä. Okei, palataan tähän vielä nopeasti, kun lopetellaan. Mikä olisi sulla semmoinen, uskallatko sanoa, mikä on sulla sellainen ehkä, niin kuin, jos puhutaan vaikka addiktiosta tai tälle, niin mikä on sulla pahin sellainen, mistä sä niin kuin, tavallaan pystyt hirveästi lähteä luopumaan, niin kuin, että se on niin iso osa sua ja sun henkisyyttä ja sinua, että sä et pysty siihen niin kuin, luopumaan välttämättä, että sä niin kuin, tiedät, kyllä, että... Jollakin tavalla liikkuminen, eli aktiivinen elämä, se ahdistaa, että jossakin vaiheessa on pakko himmata. Et sä voi 90-vuotiaana tuolla mennä enää. Ei sun välttämättä, mutta sanotaan, että okei, mehän sovittiin meidän ensimmäisessä podcastissa sun niin kuin eläkepäivät, että sä muutat Lappia ja sulla on huskifarmi siellä, niin se, että sä oot niiden huskien kanssa ja sit sä vähän hakkaat polttopuita sun muuta, eikö se ole jo aktiivista elämää? Se on aktiivista joo, että silloinkin on tehtävä se, mihin kykenee. Mm. Näin on aikanaan Tampissa, oli tamperilainen teekkarin lehti, että sen minkä nuorena oppii, sen vanhana taitaa, niin jos kykenee. Niin se, että se tehdään sen verran, mihin kykenee. Ja nyt voidaan tehdä vielä yli sen, mitä pystytään. Eli voittaa itsensä joka kerta vielä sen verran kuitenkin paukkuja koneessa, mutta jossakin vaiheessa tulee se päivä, että ei pysty enää. Ja silloin on yritettävä keksiä siihen, että miten mä edelleen jatkan aktiivista elämäntapaa, että mulla on hyvä olla. Jos mä en saisi liikkua enää, niin mä teen, mitä mä tekisin? Toi on paha. Mietin, jos sut viedään, ja monelta ihmiseltä on siis viety kyky liikkua. Joo niin, mietin, että siinä olisi suuri asia edes silloin. Että siitä pitää kyllä muuttaa. Niin kuin... no, se, että siis, jalat lähtee alta, niin sitä mä nyt en näe. Joo, kyllä varmaan saattaisin pari viikkoa ehkä kiittää viinaa ja istu siinä vähän huonossa oloissa, mutta niin kuin, jos jalat lähtisi alta, niin sä pystyt silti liikkumaan, sä pystyt harrastamaan liikuntaa. Sä vittu voit vaikka kehänrakennuskilpailussakin käydä edelleen pyörätuolisarjassa. Ja ei, niin kuin, kyllä silti pystyisi toimimaan, mutta se, että... Että tavallaan, että sut lukitaan sun himaa esimerkiksi, sä et voi lähteä sieltä mihinkään, mitä tässä nyt sattuu ehkä tapahtuikin jollekin ihmiselle viime aikoina. Niin kuin, että se on aika paha mun mielestä. Se on. Ja mitä tämä korre aiheutti sitten tässä, kun ihmisiä lukittiin ja vanhuksia lukittiin valtavasti mielenterveysongelmia. Ja mä en usko, että ne, jotka lukittiin, olivat mitenkään hirveän aktiivisia urheilijoita. Mutta heitä viedään semmoinen normaali kanssakäyminen muiden kanssa, normaali liikkuminen edes pois. Niin se oireilee tosi pahasti mielenterveyspalveluissa. Eli ihmiset voi huonosti, jos ne ei saa liikkua ylipäätänsä, niin mentäisi ne, jotka rakastaa liikkua. Niitä viedään pois liikkuminen, jotka on koukussa siihen liikkumiseen. Että ei hetkeäkään olla paikallaan. Nukutaan ja tehdään kaikki se muu aika. Tehdään, matkustetaan, urheillaan, tehdään mitä vaan. Kunhan ei olla vaan paikallaan. Olla vaan, Kävellä kauppaa, tulla takaisin ja olla. Mä en pysty esimerkiksi olemaan vaan sohvalla tekemättä yhtään mitään. Mun kädet vähintäänkin ruksaa jotakin. Ja mä haluan sanoa tähän. Mulla loppui kisadietti tuossa. Mä lopetin kisani. Mä kävin pari kisat ja mä otin sen, että nyt oli keho niin paskana, että tarvitsee taukoa. Mun elämäni onnellisemmat 4 päivää. Mä en tehnyt mitään muuta. Kun mä makasin sohvalla, katsoin Netflixiä ja söin mitä huvittaa. Mä nukuin, heräsin, Netflix auki, söin,
nukari taas heräsi, mä tein 4 päivää mitään muuta. Tämä oli varmaan onnellisimmat 4 päivää, kun oli tehnyt niin paljon. Niin sitten yhtäkkiä oli vaan se, okei, nyt mun täytyy vaan olla. Oikeasti tämä oleminen, niin nukkuminen ja oleminen on vaan kaikista parasta. Se oli lomaa. Joo, no nyt mulla on 14 päivää nyt treenaamattomuutta takana. Ja nyt on semmoinen, että nyt on niinku pakko päästä. Et mulla oli tavoite, että mä pidän 15 päivää pois salilta, että huomioon olisi vielä, mutta mä oon koko ajan tässä mietin, että podcasti ohi, että meneekö mä nyt kyykkäämään. Niinku, nyt alkaa riittää, ja tiiä, mä enää pysty, joka olen niinku, vähän tuhkana olen, sä nestä liikutettua oikein tälleen, että alkaa se, niinku, se liikkumattomuus niinku, käymään päänupin päälle, vaikka mun keho vaan vaatii ja tarvii tällä hetkellä lepoa ja palautua. Ja mulla on vaan lihasmassa kasvanut tämän 2 viikon aikana, kun mä oon niinku treenannut niin paljon aikaisemmin. Nyt palaudun niistä treeneistä, mä syön sen kaloreita, lepään, nukun. Mä oon vaan turvonnut tässä koko ajan, niin pienemmäksi muuttunut todellakaan. Minkä liikkeen ottaisit, yksi liike, jos saisit valita? Et mitä mä saat tehdä? Mä luulen, että se olisi kyky. Ota. Onks kysymyksessä se, että mun pitäisi yllä, ei, kyllä mä varmaan silti ottaisin kyky. Jos mun pitäisi miettiä strategisesti, että miten mä saisin ylläpidettyä kaikista parhaita mun fysiikkaa, niin sit se pitäisi olla varmaan yksi sellainen tempaus, vai mikä se on tämmönen, tiedätkö. Mutta kyllä vaan jos yhtä liikettä saisi tehdä niin kuin enää, niin kyllä se varmaan se kyykky. Siinä vaan tulee semmoinen se, mitä sun päässä liikkuu, tiedätkö. No sä tiedät varsin hyvin, niin kun sä otat sen raudan niskaan. Se kouluttaa sua henkisesti ja fyysisesti. Just tää. Ja yksikään lihas ei ole rentoluun kyykätä. Kaikki lihas jännittyy. Jep. Kaikki, joka ikinä lihas. Maastaverossakin rinta on tekemättä. Siis mä itse asiassa just nauraan. Mä näytin Mellulle yhden maastavetovideon, kun mä ennen kisoja mä vedin jollain 120 kiloa, tiedätkö, mavee, vaan niin kuin sille vaan niin kuin tein liikettä. Siinä näkee, kun mä katson niin kuivaa rasvaton, kuinka mun pohkeet jännittyy ja niin kuin työntää oikeastaan nilkkaa, tiedätkö, silleen suoreksi, että se niin kuin, mun pohkeet aktiivisesti. Sä näet niin, kuin niin paljon, mitä kukin lihas, takaolkapäät, kaikki vaan niin kuin klokkas ja aukesi siellä, niin kuin näki vaan, että tuossa kohtaa toi lihas hyppäsi mukaan. Niin kuin, että se oli tosi hauskaa katseltavaa, niin kuin, että sen videossa näytät ihmiselle, sä näytät, että tässä sä huomaat, kuinka iso kokonaisvaltainen liike maastaveto on. Et ei puhuta vaan, että se on selkäliike. Vittu, sun näkyy, että kuinka ne pohkeet siellä aktivoituu ja ihan kaikki vatsaleksista lähtien. Niin kuin, että kyykyssä varmaan enemmän. No hyvä esimerkki. Mä oon loukannut kyykyssä mun olkapään. Niin, kyykyssä ei mikään lihas ole epäaktiivisena. Maastaveros on rinta, se ei tee työtä siinä. Maastaveros on rinta. Se ei stabilo. Se ei tee mitään. Sä et supista, etkä sä vastusta mitään rinnan. Kyykyssä kyllä rinta. Kyykyssä sä pistät jo vastaan. Kyykyssä sä tuet, sit sä oot tukevana lihaksena. Jos yksi anabolinen liike pitäisi valita, niin kyykky kasvattaisi. Katsotaan painonnostajia, niin ne ei ole ihan luikeroita ne kovimmat jätkät, ne alemmas harjaa, niissä näkee. Ja mitä ne tekee kropalle, ne tekee maastavetokyykkyjä pystypunnerusta korkeintaan. Mm-hmm. Ja silti ne on. Esimerkiksi nyt mä oon julkaissut noita Toshiki Yamamoto ja Clarence Kennedyn videoita. Ja mä törmäsin pakko tuossa semmoiseen painonnostoketjuun. Kattelin sieltä nyt, vittu mitä hieno fysiikka siinä yhden jäbällä on. Kato se viimeinen sivu sieltä, painonnostoketju. Painonnosto taitaa olla vihreällä vielä. Jumalan kautta se on semmoinen fysiikka, mikä on niinku upea. Herran Jumala, se kiinalainen on hienon näköinen. Se näyttää siltä, että se on ihan suoraan, siis se on järkyttävät jalat, pieni vyötärö, isot olkapäät, kädet, se on mahtava selkä. Saan kuudesta vielä, mistä mä sain sen auki? Ota, mä laitan sen linkin sulle tosta. Niin. Se on siis ihan käsittämättömän niin kuin, hieno. Mennään voimalajeihin ja sieltä painonnosta videoita. Ja ota tosta toi, mä laitan ton linkin sulle suoraan. Tosta kopioin ton numeron. Niin. Otta sen täältä. Tosta ja se on se toi viesti. Kato toi alempi video. Siis herran jumala, miten hieno fysiikka. Katsotaan. Ne on niinku hienon näköisiä. Ja ne on painonnostajia. Heart attack. Miten vahvan näköisiä ne on ja vahvoja. Kun se kävelee pois tuossa nostojen jälkeen, näkee ton mitä silloin massaa.
ja miten hienosti se keho on muokkaantunut, vaan kun oot painonnostaja. Niin kuinka painava tämä on, tämä tyyppi? Ja olisikohan se, mitä toi olisi ollut? Alle 80 kiloinen varmaan. Mutta kato, kun se kääntyy siinä pois, lähtee käveleen poispäin sitä yläseltään. Ja sitä, katsot se isolla ruudun joskus, niin sä näet sen hienon kehon malli ja hienosti kehittyneet lihakset ja valtava alakerran. Ja ne on vaan niin kuin sillä lailla, että kyllä noi, että tota, ei se koko kehon anabolia kyykyssä niin vaan tuo helvetisti. Jos pitäisi tehdä sitä vaan, niin kasvaisi joka paikka vähän jalatenit. Se on et, kova kyykkä ei koskaan voi olla ihan luikero. Ei, kun taas ei. Kova penkka ja voi olla niin kuin oikeasti aika luikku jatka. Kovalla kyykkäillä on aina, että ehkä kädet voi olla ehkä vähän semmoiset niin kuin tikkumassa, no, vähän mutta, ollut, mutta siellä muuten sä huomaat, että sen niin kuin ryhti ja kaikki on niin kuin kehittynyt. Tiedätkö? Jos sulla on helposti kasvavia lihasryhmiä, niin sillä staattisella jännityksessä kasvaa. Jos sä oot hardgaineri, niin ei sulla kasva mikään millään siellä yläkerrassa. Mutta jos sä oot semmoinen kuin ammattilaisen kehorakentaja, eli pienellä määrällä työtä kasvaa helposti lihakset. Jos sä oot painonut tai pelkästään kyykkyä, niin sulla kasvaa kädetkin siinä, koska ne jännittyy siinä tehtäessä. Kyllä. Jos se on helposti vastaava lihasryhmä. Niin kuin monilla ammattilaisilla, niin niillä ei ole hirveästi huonoja. Niillä on hyviä lihasryhmiä helvetistä, jotka vastaa helposti treeniin. Kun taas suurimmalla osalla meistä kaikista on joku lihasryhmä vähintään huono, mikä ei tahdo millään kasvaa. Ammattipodareilla suurimmalla osalla on semmoista, että niillä kasvaa kaikki suhteellisen helposti. Eli ne turpoavaa ja turpoa, niin tässä varsinaisia heikkouksia oikein on. Kun taas normi-ihmisellä on joku kaksi hyvää lihasryhmää loput huono. niin, kyllä. Niin, ja sitten toki, niin. Ehkä siinä katsotaan myös ammattilaiskehorakennuksessa sitä, että ne on sitten vuosi, jopa 10, mahdollisesti panostanut sen heikkoon lihasryhmään. Kaikki ne treenifokukset on siinä heikossa lihasryhmässä, ja sitten sitä yritetään vielä kaikin keinoin lavalla piilottaa sitä heikkoutta vielä. Että siinä on myöskin se, että se... Jos, no, mutta tietysti ne on onnistunut kasvattamaan niin kuin valtavankuisen massan kautta. Otan. No. Esimerkiksi niin kuin me nähdään Siivosen Mika. Se turpoo tasaisesti joka saatanan paikasta vaan. Joka vuosi se on isompi. Ja se ei tee sen kummallisempaa reeniä. Ja kun mä Peterin kanssa ensin 4 vuotta, miten kovaa me paukutettiin. Ja kasvuhan se paljon, mutta kyllä se vaati töitä. Saatana 14 reeniä viikkoon. Niin se on ihan helvetin muista työtä sitten. Et silti se niin kun ei kasvanut heikot lihasryhmät sillassa vauhtia, kun olisi voinut kasvaa, koska ne ei vastaa helposti. Tai sitten ei kerkeä palautua, siksi ne on heikkoja. Sekin voi toki olla yksi vaihtoehto. No, niin, mutta se ei se ollut klassikkiaikanakaan. Silloin oli huonot ojentajat keharakenta-aikana, vaikka kaikki koitettiin. Et ei se niin kun, ja mun jalat, niin kyllä aika paljon saan kyykätä, että ne kasvaa. Kun taas joku saatana, mä muistan, kun mä kuvasin Jasmin Mantila, joka on Mikko Mantila, Susa Mantilan tyttö. Ja Mikolla on hirveä treenit ja Suskilla vielä isommat. Jasmin tuli studiolle kuvauksia, että bikinit päälle, se on 18-vuotias, just oli täyttä 18. Kauheet jalat. Mä katson, että tää on epäreilua. Mä kyykkään, kun sika tuolla elämässä kasvaa juuri mitenkään jalkoja. Sä oot tuommoinen tytön tyllärö, on komeen pyöreät takareet, isot viipit reisissä. Koska se oli geeneillä saanut ne helvetin hyvät tilat. Niin se vaan on niin, että noilla ammattilaisilla on suurimman osalla on valtavan hyvät geenit. Se kasvaa vähän tekemällä. Ei tarvi hirveästi paukuttaa, kun joku tolkapää kasvaa. Kun taas joku voi olla semmoinen, että saataan tehdä kaikkensa, että joku lihas kasvaa vittu sentin kaksi. Että niin kuin onhan tuo meillä esimerkkejä meidän kehonrakentajista jollakin. Että ei saatana joku paikka kasvua vaikka kuin mitä tekee. Ei ja varmasti osaa tehdä. Ja ammattilaisetkin on pohkeita, pieniä pohkeita. Ja kyllä ne varmaan on yrittänyt kaikki. Tota mä oon miettinyt just tuota pohjehommaa, niin kuin, että kun olympialavalla on siis ihmisiä, joilla on niin kuin, no, pienemmät pohkeet kuin mulla, niin kuin, ja ne on olympialavalla, niin kuin, että, ja ne omaa 40 kiloa enemmän lihasmassaa, niin kuin, että eikö ne sitten, niin kuin, mihin sit tykkää, että onko ne sitten jotain hermotusongelmaa siellä vai onko se vaan sitten, se ei vaan kasva vai onko se sitten siitä? Siellä ei androgeenin reseptorit tarpeeksi lääkitykseen ja siellä ei ole, se ei kasva. Ja ne on varmasti koettanut kaikki mahdolliset keinot. Koska yleensä kun on hyvä pohkeinen, kysyt, miten sä teet pohkeinen? Jep, se on, jep.
Kyllä. Ja sitten se, joka on niin kuin pienet pohkeet, miksi te pohkeet? Mä tein niitä 7 kertaa viikossa koko aika, joka päivä. Miksi ne kasvu? No kun ne ei kasva. Niin jollakin voi olla lihasryhmiä, niitä hyvägeenisen pohkeet on kauheat. Siellä voi olla kaikki lihakset semmoiset, että ei voi tarvitse käveli, niin kasvu pohkeet. Hmm. Niin se kaveri, joka kasvataan Ronni Kolemanin tasoiset massat ja alkaa reinaan täysiä, semmoisella genetiikalla. Siitä tulee epäinhimillisen kokoinen äijä. Kun se on geneettisesti, että se vastaisi pieneenkin, niin sitten kun se vetää täysin, siitä tulee aivan järkyttävä jättiläinen. Yep. Siinä on se erotus, että ne vaan niin kun, ne kasvaa helpolla, ja kun ne alkaa tekemään sitä kunnolla, ne kasvaa ihan helvetisti. Joo, jos katsoo joku vaikka Markus Heinänenkin, niin ei se paljon vittu tarvitse tehdä, kun se on nyt tuo, näin salilla hirveän patu. Hirveän kokoinen. Jos katsoo vaikka Colemania ja Kai Greenia, kun ne oli natuna, ne voitti pro-kortit. Niin kuin. Ne on ihan niin kuin inhimillisiä. Ketä muuten, jos puhutaan vielä nopeasti SKL:stä, niin onko siellä ketään semmoista ennakkosuosikkia, onko sinulla yhtään hajua, onko siellä tulossa Sinkkilä tosiaan? Sinkkilä voittaa oman sarjansa täysin tuomariaan ja voittaa overall. Sinkkilä? Tero Sinkkilä, joo. En mä kuullutkaan. No siinä on yksi lahjakkaimpia fyysisesti. Se on järkyttävä hieno fysiikka sinne. Ei sitä voi voittaa. Nuori. Tero Sinkkilä. No mä lisäsin justiin tuonne Pakiksen galleriaan ne kuvat. Just katsoin jotain. Joo, just katsoin. No siinä on kyllä hienon näköinen. Siis onko tämmöistä kehorakennuksia vai? Kehorakennus alle 90. Kato se yksi kuva, missä käppälä. Se on pienet nivelet ja jalat on hirveet. Ja, Siinä on lahjakas kaveri. Teikö, kuka tulee mieleen? No. Kotipohjan Pekka. Ja pikkusen Niklas. Mikäs Niklaksen sukunimi? Pitkän. Niin. Joo, mutta voittais kummakin. Kaikilla näillä kolmella on semmoinen hyvä klassinen fysiikka, mutta Sinkkilä on Meinaatko, että Sinkkilä voittaa overall kehorakennuksessa? Voittaa helpolla. Mä sanoin, että mä en nyt keneltäkään mitään pois, mä en todellakaan dumaata mitään, mä haluan vaan kiusatella Mikeä ja niin kuin, väitellä vastaan, mä haluan vaan kiusailla ja väitellä. Mä väitän sitä, että tuolla on tulossa yksi Timo-niminen tyyppi, joka saattaa jopa vanhalla iällä ja kokemuksellaan pistää tämmöiset nuoret pojat aika jalat tutiseen. Mä tiedän. Mitä? Ei pysty overallisiin kielellä. Se on kuitenkin 90 kiloa. Eli se ei ole mikään 80 jätkä. Ja 90 jätkien overallis on nähty paljon. On. Overall voittaa. Mutta 80kin on nähty Mika ja Kataja voittanut. Vai olisi Kataja 90, kun se voitti? Mun mielestä oli 90. 90 oli mun mielestä. 90 on hyvin legitti overallis, koska raskasarjassa on yleensä 99 ja 98 ja 97. Että siellä ei Suomessa näkynyt Peterin jälkeen kovinkaan monta yli 105 kilosta. Katsotaan raskasta. Mä avaan ton listan nopea vielä. Suomen kärkysliitto kilpailijat. Sihvonen sanoi muuten, että se aikoo ehkä mahdollisesti kilpailla viimeisen kilpailun SKL SM-kisoissa. Se olisi hienoa. Siis, sitten kun se lopettaa, se tulee kilpailemaan yhden kilpailun Suomen mestaruuskilpailussa SM-kisoissa. Se ei voittanut sitä ikinä, ei. Ei, se ei ollut SM. Onhan se SM-kulta, joo. On sillä yksi kulta, joo. Mä kuvasinkin sen kisan jälkeen. Vittu, mistä mä löydän nyt tää kilpailu tuolla? Okei, katsotaan nyt. Men's Physique. Siellä on yksi nimi, Men's Physiquen voittaja. No, ei ole poda. Henry Hillgren. Mun vaimenet on. Toni Vahala taas siellä. Allukin lähtee kisoihin. Juu. Alle 90 on montaa tyyppiä. Siellä on Henry Lehtola, Hemu. Ne on Mastersi. Me alemmaksi, jos sä oot kattomassa. Niin. Täh? Sä oot Mastersi kattomassa. Ei kun niin onkin, joo vittu, kato perkele.
Eikä meitä alemmaksi, niin siellä on tota... No niin. Timo ei osannut vittu, no niin, no onhan täällä näitä kilpailijoita, no niin, katsotaan sitten. Ennätysmäärä tänä vuonna taas. Käydäänkö me 80 läpi ollenkaan? Onko siellä ketään semmoista? Erkki Marttiin, Markus Liikala, Mikko Laukkari, Oskari Puhakka, Antti Pietari, Jääskeläinen, Ville, Vili Korhonen, Pekko Hartikainen, Mika Lehti, Jukka, Pekka Rajala, Vesa Partala, Kimmo Ahama, Oja, Toni Vahala, Ville Virtanen, Esa Pimiä. Esa Pimiä tulee ainakin kirjoille, mutta Esa on vähän laihahko. Tommi valmentaja, mutta on aina ihan revitty. Mutta vähän semmoinen ajokoira luukki, mutta kirjoista tulee pois kyllä. Mä en osaa 80 sanoa oikein mitään, kun mä en nyt muista jätkiä nimeltä, mutta raskas, jos tulee olla ihan kova toi. Okei, alkaa 90. Henry, Timo Heinonen. Meneekö se mukaan alle 90? Ei kun no, Timo Heinonen, se oli... Hetkonen. Onko tässä tatuoitu kaveri? Mä en tiedä, kuka toi on. Okei, mä menen ehkä sekaisin. Alla Jokinen. Jerry Ossikin on. Jerry Ossi. Ai ai ai. Allan ja Jerry Ossikin. Se on ihan hauskaa katseltavaa sitä ainakin ne. Mut Sinkkilä vie tuon Hansdowni, tuossa ei kellään mitään jakoa tuossa sarjassa. Ei pienintäkään jakoa. Janne Rauhala. Se on kova, se on Jarin valmentava. Niin, ja sä sanot, että ei Sinkkilä vastaa ketään. Ei Sinkkilä vastaa, ei, ei. Rauhalla tullut kunnossa. Oo, mutta sillä on leveä vyötärö Sinkkilä, kun menee viereen, niin se on niin kuin... Ai, no joo, no joo, okei, se, me tuoda sitä ekstreen. Ei, ei no se, tuota, kuitenkin puhutaan kehorakennusta, ei siitä kukaan on no kirein tai muuta, niin tuota, kehorakennus kokonaisuutena, että Sinkkilä on vaan niin flow on niin hyvä. Olettaa, että Sinkkilä on kunnossa. Mutta kyllä se, jos se kuulee nämä jutut, mitä mä hänestä puhun, niin eikö se vedä kovaa, kun mä oon nyt tänne pelaa. Niin, Tero, sulla on nyt laitettu rima aika korkealle. Parempi olla kunnossa tai jätä tulematta. No, niin. Teet Heinosen Tommi tuon sen backerille. En mä näe mekkään. Mä näin sen livenä, sun kuvasin sen. On se hieno fysiikka. Ei. Sen näkee heti, että se on kehorakentaja oikeasti. Okay. En yhtään vähättele muita, mutta se on poikkeuksellisen kova. Mä nappaan noin Teron kuvat tähän podcastiin, sit se ei varmaan sua haittaa. Joo, laita vaan. Yes. Entäs 90? Pikkala Timo. Yli 90, raskas. Joo, Mika Nikkonen. Perneli menee nyt raskaaseen. Perneli on siellä raskas, se on ainakin kunnossa. Mutta tota, Aleksi Hirvonen on kova. Ja sitten on Sami Tuovinen tulossa, se on ainakin iso. Mä veikkasin, että Tuovinen voittaa raskaansarja, Aleksi Hirmonen on kakkonen. Perneli saattaa olla kolmas, neljäs. Pikkala ottaa varmaan kanssa top vitosen sieltä. Olettaen se on aina kunnossa, mutta sitten toi tota Esa-Pekka Tuure, jos se pääsee kireeksi. Mutta toi 90 näyttää nyt mielenkiintoiselle. Ei ole ehkä ihan yhtä mielenkiintoinen. Mikä se oli se vuosi? Oliko se 2016 vai milloin, kun oli se tosi rankka yli 90, muistatko? Kun oli silloin kaikki vanhat Suomen mestarit siellä samaan aikaan, oliko se kuusi? Pettari, siellä oli Halmo, siellä oli Ovaskainen, Kille. Ja viisään jäi kuudesta oli Pakaratsäikel. Joo. Silloin se oli kova ja siellä painoi Petteri eniten ja loput oli 99. Ja Halmohan oli brutaali, kun ei kaksi overaa, niin joo, oli kova. Ja tota, nyt jo lopettaneena, ettei tule palaamaankaan. Palaamaan enää takaisin, mutta Tuovin tulee olemaan kova kyllä, mä veikkaan, että jos Sami pääsee kuntoon, niin tulee olemaan kova nimi tuossa raskaus. Miten sä luulet, että Jani Perneli pärjää? Se on kunnossa enää, mutta ja se on tehnyt lihaa nyt, mitä on nähnyt sen somee. Mä luulen, että se näyttää vähän liian laihalle. Mutta... Se on niin pitkä, että se, ja sitten ne jalat. Siellä tulee sitten sitä kautta selkeä aika monissa poseroksissa. Mutta jos joku kisa ja yli 90 on vähänkin off, se tippuu heti Janille. Se on heti Janin takana. Joo, Jani on varmasti kunnossa, mutta tota, mä uskon, että tota, Tuovinen sen vie. Et mä en nyt näe tuossa ketään voittajaa muuta tuohon väliin. Pikkala voi olla kova. Se voi olla kova, mutta no, siinä se vähän näkyy.
vähän se ikä näkyy siinä ihossa, niin se saattaa olla, että se yleinen, kun kuitenkin mä arvostin itse kehorakentaa ja sen yleisen luukin myös siinä. Ja se toki mä oon pyörinyt Tihvosen kumppanien kanssa, että mä oon oppinut ymmärtää, mitä on kehorakennus. Miten vitun täydellinen joku voi olla. Ja sitä kautta olen alkanut katsomaan pitkälle ja kotipohja ja sinkkilä, että miten hieno se kokonaisuus on. Niin sitten jos siinä on jotakin pientä feilua, että iho ei kiristy tai on löysä jostakin tai jalat pienet, niin se aika paljon syö sellaista yleistä luukkia siitä. Tämähän on tuota classic fysiikki, mä unohdin sen kokonaan. Niin Siehän on kaksi sarjaa. Tämä on just tämä, kun mennään näihin klassisiin sarjoihin, mens, fysiikit sun muut, niin se on nyt puolet on sellaisia nimiä, mitä mä en tässä osaa niinku lausua. Aloitetaan tuosta ensimmäisestä. Abshir Sharif. Niin kuin, no mä veikkaan, että ei paljon natiiveja suomalaisia tule kärjestä tuolla. Ne on niin kovia, noin kun tulee tuolta Lähi-idästä ja Afrikasta, niin on ihan saatanan kova se lihaspyöräys. Niin, Ketäs tuolla pitkä se sitten on? Entäs Matias Niemi on siellä? Se on, ne pisti läpäläisi siellä. Kyllä se on vissiin menossa. Ei se ole menossa mihinkään kilpailuun. Ei, kun ne ei koisti ne ja pulli pisti sen läpälä sinne. Mä luulen, että ne pitää tuota kulissia vaan yllä. Että jos Matias ei pääsekään kuntoon tai jotain, niin se voi vetää vaan valttikortti, että no en mä ollut missään vaiheessa menossakaan. Et mä luulen, että se yrittää. Kyllä se aina kunnossa on ollut, ei se siitä kiinni. En mä usko, että se on sinne menossa. En mä näe mitenkään. No en mistä mä tiedä, vaikka olisi jonkun källin keksinyt tuommoinen. Miksi ne tekisi tuommoista, jos en minä tiedä. Kyllähän Matiaksen nyt pää kestää, jos se jättää kesken, niin ei se siitä kiinni. Siinä voi olla ehkä enemmän tällä hetkellä, niin kuin, en mä sano menetettävää, mutta you know, että se on kumminkin sen oma firma näyttö, you know, kaikki tämä, että siinä on ehkä myös, että se ei ole vaan nobody. Matias on tavallaan, Matias on iso nimi, ymmärrätkö mitä mä tarkoitan, että niin kuin, että sillä on paljon, se ei ole nobody, kaikki tietää kuka hän on siellä. Ihmiset tulee hurraamaan kaikista eniten noista. Koko kisan ihmisistä eniten yleisöstä tulee kuulua ääntä, kun Matias Niemi nousee lavalle. Sanotaan, että Matias menisi kisaamaan. Jos hän tuleekin sijoittumaan huonosti, niin se voi ehkä hänen uskottavuuttaan tavallaan. Tätä mä tarkoitin sille, että se olisi tavallaan menetettävää. Ei mitään, siis me ollaan Matiaksen kanssa hyvissä väleissä ja just aikaa sitten ollaan juteltukin näin, mutta ihan vaan sillä, että sen takia mä oon niinku spekuloinut. Matias, jos sä näet, me vaan spekuloidaan, me vaan niinku, me jauhetaan paskaa, se kuuluu tähän asiaan. Joo, mä en nyt mene lyömään kortteja, kun ainakin mitä mä katsoin noitten Matton Koistisen snappia tai instaa, niin mun mielestä joku läppä. Kerkesin jo onnittelemaan Matiasta, eli mä näin luulen, että se on totta, pistin Matiaksen, että he klassikin hieno oikea sarja. Tsemppiin, mutta sitten mä näin, että se on läppä, niin mä poistin sen messenkeliviestin, niin kuin Matias on lukenut sitä. Sä mokasit. Sä olisit saanut todellisuuden siitä, kun se vastaa, kun sit sanoi, kiitos. Ja sitten me oltaisiin tehdä, että se on menossa oikeasti. Niin, mutta jos ne on pitkälle vedättä, ne vedättäisiin muakin sitten. Niin, totta. Totta. Mä en ole saanut muistaa. Juha Ketola on menossa. Mitä? Siis hetkinen, täällä on tää Jari Leino. Onko taas ei menossa? Ei se ole oikea Jari Leino. Eikö? Okei. Ei. Se on hauska Jari Leino nimellä. 70. Joo. Se ei ole Jari Leino. Okei. Okay. Se on kirvesmies nykyään, eikä varmaan käy salillakaan enää. Okei. Okay. Mutta ihan mielenkiintoiset kisat. Tampereahan ne taas on, siinä lähdetään kuvaamaan taas. Joo, niin sä oot siellä kuvaamassa, hoitamassa valotuksia taas vai? Joo, ja teen puntarivideon perjantailta, että nyt saadaan vähän sitä vielä viimeisiä myöhäisiä ostaa lipun vielä. Että mä kuvaan sen ja julkaisen sen perjantai-iltana sen videonkin. Käyn puntarilla kello 18 ja äkkiä editoimaan video hotellille. Ja miten se live-stream on, kun siitä pitää tietoa, koska mun pitäisi olla? Ne varmaan tulee niiden oma striimi, että ne varmaan ilmoittaa taas siitä. Sitten olisiko 99 hinta taas.
Kai ne itse sen striimaa. Mä oon kuvaamassa Antin kanssa siellä. Joo, kun mä haluan nähdä vain ne kisat, kun valmennettavia tuolla, niin pitää valvoa taas. Saa nähdä, miten tää Allu nyt osaa. Allu pärjää, kun ei hötkyillä liikaa, ei kaikki olisi hyvin. Niin, mä vähän, kun Allun tekee tätä yksin, niin sä just sanoin, mä katsoin sen podcastin, kun sä teit Allun kanssa, niin sanoit, että siinä olisi hyvä olla joku, niin kuin, vähän, niin kuin, tiedät sä, ohjaamassa. Kyllä, kun se tuli niin sokeeksi tekemiselle, niin. Varsinkin ekaa kertaa menossa, niin ehkä yliyrittää alussa liikaa polttaa itse sen puhkimaan siinä, että sitten se näivettyy se kroppa. Ja... Niin, tai viimeisen parin tunnin aikana syö liikaa, jonka mä oon tehnyt varmaan 2 kertaa itsekin kisoissa. Niin pitäisi tota, joku viimeinen viikko olla joku, joka on tota, viehorakentajia viimeistellyt hyvällä prosentilla, niin olla siellä jeesimässä sen ja tota, joka ymmärtää lääkityksenkin, niin olla siellä viimeistelemässä se. Ja muuten niin pitäisi vaan nyt, me et olla taas juteltu vähän aikaa, pitäisi olla sillä vähän kaitsemassa, että se ei hötkyylisi se liikaa. Mm. Eli pose pitää korjata. Niin sitä mä itse sanoin meidän viime podcastissa Allanille kanssa, että otat joka päivä mukaan poserastreeneen, niin tulee hyvä. Ja sit sä voit, tai niin kun sä tulet näyttää tosi hyvältä. Koska tuolla on niin paljon jengiä noissa sarjoissa, niin ne voi pyörittää niitä siellä monta kertaa. Niin kuin tiedät sä, että hei palas, niin kun, tiedätkö, se ei ole vaan välttämättä yksi vertailu. Se saattaa olla monta vertailua siinä, jos se on niin kuin vertailettava oikeasti. Ja sit sen aletaan katsoa, kenellä on poseraskunto. Jos et sä harjoitellut poseraskunta, niin sä alat väsähtää, sun keskivarto alkaa pullahtaa ulos, sä tiedätkö, että sun jalkoja, ja sit sä aletaan löysältä, ja sit sä häviit. Että se poseraskunto on. Jerry Ossikin on siellä kilpailemassa 90. Joo. Mut poseroista puheen ollen Jerry ei osaa poseerata hirveän hyvin. Hirveän hyvin edes sillä kokemuksella, että suuri osa tekee virheen poseerauksessa, ne yrittää liikaa. Ihan se ei jännity yhtään enempää, vaikka kumpurissa, se on aika pienellä työllä. Ja yrittää vähän liikaa. Ihmiset ei ymmärrä vastalihasposeerausta. Esimerkiksi mitä se on, jos sä jännität hauista, niin sä voi vain jännittää hauista. Sun pitää jännittää myöskin ojenta, jotta se jännittyy kokonaisuudessaan. Ja silloin sun ei tarvitse myöskään niin paljon. Toinen on se, että... esimerkiksi sä teet vaikka rintasivulta poseerauksen. Erittäin helppo tapa poseerata sun hauista on se, että sä haluat nostaa tätä kättä, eli sä aktivoit, sä painat täällä vastaan. Sä painat näin, niin sun ei tarvitse tehdä niin paljon duunia, kuin se, että sä jännität tätä kättä kovaa, ja siis sun käsi alkaa tärisee. Kun se, että sä vaan painat tuota ja painat tällä vastaan, se jännittyy sillä. Samaan keskivartalossa. Kaikki tekee tän, ja ne pitää tämän toisen puolen ihan löysänä. Silloin se on löysä, sun täytyy jännittää vastaan, jolloin se pysyy paketti kasassa. Samaan alaselässä, kun sä heität tuplauksen takaa. Kaikki päästään keskivartalon löysäksi. Sun täytyy jännittää sun vatsaa ja silloin sun alaselkä myöskin jännittyy vastalihaksena. Tän kun ymmärtää ja oppii ja kouluttaa, sun poseerauskunto kehittyy niin kuin ihan helvetin paljon. Ja siitä tulee tosi paljon helpompaa ja myöskin parempaa sit poseeraamisesta. Niin ja sit kun se, että se ne koomissa välillä kattoo, että rintasivultakin kun... Hirveä veivaus, saatana, kun rintasivulta on niinkin yksinkertainen, kun olet tuosta kiinni ja kiskotit sen siitä. Ei se, ei. Mutta sitä veivataan tuolta ja tullaan hirveänä. Sama tuplat takaakin on hirveä, tässä on selkä otetaan tällä. Mikä siinä on, kun sä menet tohon ja painat? Jep. Mikä siinä on, niin, saatana, miksi sitä pitää hirveä show ja yrittää jännittää liikaa? Ainoa, missä voi täysin puristaa on mousti. Sen takia, että saadaan vielä... Jep. Vie verisuonet naamastakin, kyllä, että se pointti, että saa verenpaineet siinä nousee mahdollisimman korkealle siinä. Mutta muuten niin poseeraaminen on maailman helpoita homma. Että sama kuin mä oon sanonut sitä, että sama kuin lyönnessä, niin että sä jännitä kättä, kun sä lyöt vaan jännitämässä lopussa. Suljet sen yrki. Että sä jännitä kättä, jota lyödä kovalla kevään. Sä oot rennosti ja se on näin. Poseeraus on sama. Sä vasta silloin, kun se tulee se ääripäähän se poseeraus, sit sä jännität sen lihaksen. Hmm. Se on rento tässä, mutta se on pam. Se on rento tossa ja se on pam. Niin, se niinku... on niin, että sitä on jännittää ja sitten vedetään sitä sieltä. Ja se, että jos olet yliposeraa, niin jännittää liikaa, sitten ollaan se hirveä tärinä, vaan ihan rentona. Että jos olet kunnossa, ihan niin rentona. Ei sun tarvitse kuin pikkusen vaan ja pidät vaan hapet poissa ja pidät se koko ajan tiukkana vaan ja oot siinä, niin näyttää hyvälle. Kyllä, kun se käden jännittää tällä, niin vaikka mä kuin puristan tästä. Niin, ei se kasva. Se ei lähde kasvamaan sen. Ei, niin. Vaan se on näin helppoa, että hymyillään. Tämä on maksimi, mitä se voi kasvaa tässä käsi. Nyt kyllä. Mä rentoutan sen ja mä näytän sen näin. Tämä on niin pieni työ, mikä tähän tarvii. Mä vähän puristan tuosta näin.
miksi sitä tarvii tehdä niin, että se on melkein naama punaisena? Ja sitten tärisee se käsi tälleen. Se on sitten, monet ei ymmärrä poseerausta, ei se vaadi hirveästi työtä. Se vaatii keskivartalon kontrollia. Ja hengityskontrolli, kyllä, kyllä. Mitä se vaatii kehonrakennus? Poseeraus ja sitten totta kai siirtyminen. Poseeraus toiseen pitää olla semmoinen... Tämä on muuten suomalaisella huono, jep. Koska niin. Ne sua katsotaan koko ajan siellä lavalla, ei vaan se hetki, kun sä jännität sitä, vaan koko ajan, niin älä näytä paskalle missään vaiheessa. Ja myöskin se, että kun mulle sanoo mun poseerausvalmentaja tosi hyvin, että kun sä oot siellä lineupissa, niin jos sä oot siellä koko ajan tälleen, valmiina taisteluun, sä seisot siellä kuin vittu patsas, valmiina, ja toinen on silleen, ja sitten se päätuomari miettii, että kumman mä noista kahdesta tyypistä otan seuraava vertailuun, jos toinen on tälleen valmiina ja toinen sille tälleen, niin okei, odotetaan toi kauden, että olevan valmis. No. Ja siellä voi lonkkalepoa, niin kuin Tommi tekee. Se vaihtaa koko lonkkalepoa kättään toista. Se koko ajan keskittyy keskivartalolla. Sitten se seisoo siellä, mutta se on koko ajan lonkkalepossa siellä. Niin kuin mäkin hyppään siellä koko ajan. Ja. Niin sellaisia pitää olla myös siellä lineupissa siellä takana, koska noista kavereista, jos on nyt aika monta, niin se menee taakse riviosta viisi otetaan eteen. Tämä meinasi just tässä. Sun pitää päästä siihen eteen, sun pitää tavallaan tuossa päästä siihen eteen, niin sun pitää edustaa tullessa itseäsi jo. Tuut ekana lavalle. Jep. Että se ja se kirkkonummelta, alainen kirkkonummelta pitää tulla siihen jo myydä itse siihen lineuppiin jo silloin. Ei sinne vaan lompsita ja perseillä sinne, vaan siellä mennään. Sen jälkeen se on, kun sä lähdet, perse lähtee verhon taakse, sitten se loppuu. Jep. Siihen saakka sä teet kaiken hyvin rennosti, mutta jännittäen koko ajan, kun tarvii koko kroppa. Kyllä. Joka lihaksi. Kyllä. Mutta kun se jännittäminen ei vaadi hirveästi työtä. Eniten vaatii työtä pitää vatsakontrollissa koko aika. Se vaatii eniten, niin säästää energiaa siihen, että se vatsa on koko aika. Ja jengi pumppaa itseään väsyneeksi päkkäri, että se aika harvoin se... Sekä ei vaadi hirveästi. Niin, eli aika harvoin sä saat mitään ihmeellisempää pumppia, että sä ihan vitu niin kuin napittanut sen sun viimeistelyn, mitä harvemmin nyt ihmiset on. Niin mä en yleensä viime kisossa, mä oon pumppaillut siellä. Ainoa mitä mä oon tehnyt, niin mä oon tehnyt... Just ennen lavalle nousemista, mulla on siinä rappusilla, mä otan siitä rappusissa kiinni ja mä teen nelinkontin vatsalihaksiin vaan muutaman, jotta kaikki se pinnalla oleva neste imeytyy vatsalihaksiin, mun vatsalihaksissa on verta, se on paljon helpompi jännittää mun vatsalihaksia, kun ne on niin kuin lämpimät ja tälleen. Ja siinä on verisuonet näkyvissä, sen mä oon tehnyt vain. Mä en ole hirveämmin enempää. Niin, jos sä mietit sitä, että missä menee olkapäät ja välyttämään kovan pumppia, hehkulampun vaihdossa, et sä siinä tee mitään muuta kuin staattisesti pidät sitä. Niin se, kun sä oot ladannut täyteen hiilaria itsesi, ja on sokerit ja suolat kunnossa siellä, nesteet pois. Se on hyvin minimaalinen työ, mitä tarvii tehdä ja pitää tehdä, että se lihas turpoaa juuri sopivan kokoiseksi. Mm-hmm. Niin siinä ei tarvitse heiluttaa 20 käsipainoa. Näyttää kuminauhaa vähän vatkaa siinä, niin tätsi, älä ylipumppaa, koska ei tehty yhtään mitään. Vaan ihan vähän vaan varmasti se menee helposti pumppiin siellä. Kyllä. Ja sitä ei muutenkaan, niin jos sä oot kunnossa, niin ei se tarvitse tehdä yhtään mitään. Että lavalle ja poseeraa. Jep, nimenomaan. Aika hyvin, oliko se Dave Palumbo sanoi jossain videossa, että ei ole olemassa mitään, millä sä voisit muokata viimeisen 10 minuutin aikana sun kuntos paremmaksi. Niin kuin, ei kannata hirveämmin tehdä sen mitään. Mitä sä luultavasti teet, syöt sokerit sun muuten, sä luultavasti vaan pilaat sen kunnon huonommaksi sillä. Että sehän tulee yleensä se efekti, että sä sanot, että aika hyvin, että jos sä oot kunnossa, niin pidä se kunto vaan. Jos sä oot kunnossa, niin ei siellä nyt hirveästi ole mitään tehtävissä enää siinä vaiheessa. Ainoa, mitä akuutisti voi tehdä korkeintaan, on pieni määrä alkoholia. Alkoholia, joka sen verisuonikkuuden sieltä saa esiin. Että ihan tietyt pikkujutut, mitkä voi olla mahdollisia akuutisti muutamassa minuutissa saada aikaan vaikutusta, niin on tämmöiset pikkujutut, mutta muuten niin semmoisen ison linjan jutut kannattaa unohtaa, että ei kannata ruveta syömään yhtäkkiä mitään isompaa siinä, kun on paniikki. Että ei se kerkeä siellä lavalla edes. Ja kaikista tärkein on vaan se, että ne vedet pysyy siellä lihaksessa eikä spillaa sieltä väkeä. Se on se tärkein juttu siinä. Ja alkukilpailun finaalin jälkeen, kun finaalis pitäisi sitten oikeasti suorittaa, niin se väli on tärkeä. Että siellä ei hönöillä mitään. Mä oon syönyt Snickers-patukana aina. Se on mun juttu. Päkkärillä. Ja se on just tänne lavalle nousu. Mä sain sokerihumalaisen
rasva siinä pitää myöskin sen verensokerin vähän pidempään tasaisena, että se ei ole vain pelkkä sokeri, joka laskee nopeasti. Niin se on pieni sokerihumala, sitten sä ajattelet, että kun sä et ole syönyt sokeria muutenkaan yhtään, ja sä yhtäkkiä saat Snickersin, niin sä menet ihan sekaisin siitä, tiedätkö? Ja sokerihumala, oh yeah, tiedätkö? Siinä fiiliksellä on kiva mennä sinne lavalle, tiedätkö? Kun sä oot ihan fiiliksissä muutenkin sit sokerista, niin sitten vielä nauttimaan siitä lavalle menosta, niin se on ollut semmoinen mun tyyli, mitä mä oon tehnyt. Kyllä siellä monelle, vaikka niitä on kilpailu, niin on niin paljon kattonut läheltä. Ihan Suomen mestareita, viimeistelyitä ja kaikkea. Ja ihan mielenkiintoinen juttu oli yksi kilpailija ja kova ressaamaan kilpailua. Ja ammattilaiskehorakentaja Amerikasta sanoi, että ei sulla ole mitään hätää. Tämä on kunnossa. Ja antoi feikki furesiksi. Eli jonkun kalkkitabletin. Mm. Nyt lähtee nesteet pois, jotka oli ressinesteet. Ja kaikki lähti pois. Kun tarpeeksi se auktoriteet tuli jo sanoa. Joo. Joo, kato, rentoutui kroppa ja nukku hyvin. Niin, toi. Nukku hyvin ja kaikki meni hyvin ja Suomen mestaruus. Siis sä nyt kilpailija oli Amerikasta vai valmentaja oli Amerikasta? Ei vaan ihan ulkopuolinen tyyppi, ammattilainen Amerikasta asti. Niin iso auktoriteetti tämmöisen tavallisen kilpailijan noka edessä, että laukas sen stressinesteet pois. Huijasi vaan. Ei se mikään fusari ollut, ei se ollut. Se on mitään. Hei, laitetaanko purkkiä? Meillä on 2 tuntia nautusta takana tässä. Kiitos Mike, oli hauska höpötellä tässä pitkästä aikaa. Ihmiset, käykäähän tukemassa Suomen kehorakennusliittoa, niiden kilpailuja, ostakaa se live-striimi, käykää tsekkaa sitä, menkää paikan päälle kannustamaan teidän lempiurheilijoita siellä, pitäkää ääntä. Kiitoksia kaikille podcastin kuuntelijoille ja nähdään seuraavan jakson parissa ja ehdottomasti käykää tsekkaa pakkotoiston. Tai nythän sä vaihdat sun YouTuben nime. Pakkis Mike. Kyllä. Mä oon pitkään miettinyt sitä ja joku ehdotti, että no tehdään se. Elikkä, sulla on muuten hieno Thorin hämmeri tossa. Joo, mulla on Thorin vasara, sit mulla on toi Leviathan, eli se God of Warin ase. Se. Joku lelu mulla taitaa olla tuo vielä, mutta vähän aika olen sotkunen, kun mä aletaan valmistautua muuttoa, niin alkaa vähän huone muuttumaan, mutta joo, eipä mitään. Hei, kiitokset kaikille. Ensi jakson pariin. Arigato.